Ihmisiä, siis eläimiä. Ihmisiä, siis eläimiä. No niin. On maanantai. Mä oon nukkunut ihan vitusti liian vähän. Syynä siihen on mun vieressä istuva mies, joka on valvottanut mua, mutta tää ei ole sitä, mitä te kelaatte. Mun vieressä on Joni Koivuniemi, joka on mahtava stand-up-koomikko, joka on suostunut tulemaan tänne mun kidutettavaksi. Kiitos, kiitos. Kyllä mä myös koputtelin sun ikkunan takana. Asut sinä? Mä ihmettelin. Mä sanoin tänä aamulla, mä havahduin semmoiseen jysähdykseen. Mä sanoin mun naiselle, että mikä toi ääni oli. Se oli, se tipuin. Ai se tipuin? Siis olitko mun yläkerras? Mä en tiedä, minkälainen kämpä sulla oikeasti. No, paha. Joo. Mä oon pahoillani, että sä et sanoo unta. No. Mitä videoita sä tsiikasit? Mä tsiikasin Flipperin, sit mä tsiikasin... Ai niin, semmonen. Aiemmin illalla mä katsoin sen sun stand-up-soolon. Sitten okay. Mä katsoin pätkiä teippaajasta, mutta sitä mä ehtinyt katsoa. Miksi mä alkoi ahistaa? Tiedätkö kaikki ne muistot, mitä liittyy noihin projekteihin? Yhtäkkiä mä muistan. Ai niin se! Ei se! Mitä ne ihmiset miettii, kun mä olin siellä? Ja kyllä, kun mä katsoin niitä videoita, niin tuntui aika paljon silleen. Monessa kohtaa tuntui semmoista vääntämistä vatsassa. Sellaista joo, ja semmoista niin kuin, että vähän erilaista, kun katsoisi Idolsin paskoja. Joo, todellakin. Okei, okay, hyvä. Ja vähän erilaista myös, kun mä oon katusoittaja itse, ja mä oon niin kohdannut okay, tietynlaista häpeä niin. Paljon siinä. Mä just mietin yöllä sitä, niin kuin, että vittu, tuossa on jotain niin erilaista. Katusoitto on silleen, että siinä pistää jollain tavalla itseänsä likoon, mutta se, kun sä teet huumoria ja silleen, teet asioita, jotka niin kuin esimerkiksi ne sun sketsit, joissa sä hengälet balettipuvus metroasemalla, niin se on niin kuin sosiaalisesti... Jotenkin, mitä sä pystyt siihen? En mä tiedä, se kuitenkin on vähän rooli. Se kuitenkin on hahmo silleen. Et se oli ihan miellyttävää se niin kuin olla siellä tanssimassa, jossa eihän siinä mitään. Kyllähän nyt silleen vaan kun alkaa tanssia, niin sitä menee myös omaan sellaiseen, että Johnny on kuitenkin myös tanssinut. Mutta niistä niin kuin pro-videoissa, missä se myötähäpeä mullekin, tai se oli niin kuin ahistava, että mun tuli niin kuin migreeni sen jälkeen, niin oli se strippaaja pro. Mä strippasin ravintola Pingviinis Vantaalla. Mä oikeasti strippasin. Ja se oli markkinoitu silleen, että sinne tulee joku vitun kova strippari. Että siellä oli joku, tiedätkö, jonkun vatsalihaksista kuva vaan ja pinkustrippausta perjantaina. Tup mestoilla. Ja sitten siellä oli ihan helvetisti porukkaa. Satoja ihmisiä odotti tanssilattialla ympäri tyttöjä enimmäkseen naisia. Jee! Me vihdoinkin tultiin katsoa, vihdoinkin pinkusta strippausta. Ja sitten se musa alkaa soimaan, kamerat käynti ja sitten mä tuun. Ja jengi on silleen, okei. Ja siis se mä tavallaan katoin niitä pettyneitä naamoja osan. Niin siinä mun tuli semmoinen, että ei saatana. Sitten mä lähdin sieltä suoraan himaan. Mun kuvaaja jäi sinne sitten dokaan ja se oli röökikopissa. Niin se oli vaan kuullut, kun joku oli sanonut silleen, että no oli kyllä aika paska tuossa rippari, mutta kai se on, kun ei mitään maksanut sisään. Mutta sen strippausvideon myötä sitten mulle tuli sitten puheluita, että se on jotenkin niin erilainen strippari, että jos mä haluan keikkaa, niin mä voin ruveta tekemään. Elikkä mä olisin voinut vähän niin kuin vaihtaa mun koomikon hommat strippaushommiin vähäksi aikaa. Että polttarikeikkaa olisi tullut ja kaikkea tämmöistä. Mä mietin, että siis tästä saisi niin jopa satoja euroja. Ei, en vittu, en mä nyt lähde tanssiin. Kuinka paljon olisi jutus helpottaa se, että kamera on vieressä? Olisiko se niinku, kuinka paljon vaikeampaa se olisi mennä ilman sitä kameraa yksin johonkin? No sit se olisi niinku performanssi, että se olisi vähän niinku eri, sit se olisi jo taidetta, sit pitäisi saada joku semmoinen, että pitäisi olla jo niin vahva luonne, niinku, että ei välitä, että olisi ihan tsiikkinä siellä sit vaan niinku, että no täällä vittu mennään, tää on mun visio. Mut sit kun on kamera, niin siinä on syy ja tälleen noin. Mykkäkoomikot on mun esikuvia, niinku Chaplinin ensimmäinen... lyhäri, tai ainakin semmoinen, mikä on tullut julkisuuteen, niin oli mokumentti. Moni ei tiedä sitä. Okay, joo, elikkä se niinku tehtiin, niinku sen, se on semmoinen Kids Out the Race, mistä kuvausryhmä tulee kuvaa lasten tämmöistä mäkiautokilpailua, ja Chaplin tulee siihen, niinku, että se haluaa huomioon, ja sitten se pilaa niinku sen, mitä ne yrittää kuvaa siinä. Että se on sinne, semmoinen metataso siinä. Niin, aika hauskaa vaan, että jo siihen aikaan niin kuin, tavallaan se toi formaatti, mitä mä teen, niin on. Kun ajatellaan, että mokumentti olisi jotenkin uusi, mutta se on oikeasti ihan vituvan. Tai Spinal Taphän se veti sitten niin ihan huippuunsa.
en ole vieläkään nähnyt sitä. Joo. Mä oon vaan kuullut hehkutusta. Joo, mut näin. Hmm. Janne, kun mainitsit Chaplinin, mulla muistui mieleen, mä oon nähnyt varmaan yhden Chaplinin leffan kokonaan. Hmm. Ja mä muistan, että se oli tosi hyvä. Mä en edes muista, mikä niistä se oli, mut mä huomasin, kun mä mietin sitä, tai mulla lähti semmonen niinku sivuajatus kulkea tossa, kun sä aloit puhua Chaplinista, ja tuntui niinku, että meinas alkaa itkettää, kun mä muistin jonkun tunnelman, mikä siinä leffassa oli. Hmm. Niin, Chaplin on kova. Mä muistan yhden tommosen antikvaarityypin kanssa, silloin oli, niinku, se myi silloin niinku DVD tälleen, niin sitten silloin oli TVs, pyöri aina joku leffa. Niin se sanoi, että jos se laittaa siihen Chaplinin jonkun tämmöisen äänettömän leffan pyöriin, niin siihen aina pysähtyy niinku ihmisiä katsoa sitä. Että mikä muu leffa ei niinku pysäytä ihmisiä niinku siihen näyteikkunaan muuta kuin Chaplin. Niin sillä on niin vahva koko. Se on niinku niin vahva, niinku se, ja se hahmon tunnettavuus on niin universaali, ja siinä on jotain semmoista arkkityyppiä, että jengi on sieltä, että taas toi löysäpöksy. Onko samanlaisia tyyppejä olemassa kuin Chaplin? Niin kuin se on ollut samanlainen fiilis, viba jotenkin. Oh, no sitten on tietenkin noita isoja, niin kuin Lloyd ja Buster Keaton, mutta ne on niinku, ne vetää vähän eri vinkkelistä silleen. Mm. Chaplin sitten onnistui jotenkin myös, sit, kun ääni tuli kuviin, niin onnistui myös luomaan niinku siinä sit, niinku, ainoan komedia-elokuva, joka on saanut Oscarin, eli Diktaattori, mikä on varmaan ehkä yksi. Siis siihen aikakauteen, että Hitler oikeasti oli elossa ja se tekee parodia Hitleristä, niin se oli niinku, siis komedian mittapuus niinku varmaan isoin teko ikinä. Joo, sen mä itse asiassa varmaan on nähnyt. Joo, että Hitler on tsiikannut sen leffaan ja silleen, vittu hyvä, vittuun hyvä ja hyvä sanoma. No niin, mennään tappaa juutalaisia. Että ihan siis Chaplin oli vittun kova. Mä luin sen elämänkerrasta, niinku, että se oli vaudeville koomikko, veti niinku lavakeikkaa. Briteissä, ja se tajusi niinku aika nuorena, että sillä on kyky niinku olla hauska, joo, ja fyysinen, mutta sitten kun se on vaan paikoilla ja antaa niinku tunnettaan, niin että ihmiset alkaa myös itkeä, että sillä on niinku laajempi spektri kuin muilla sen kollegoilla siihen aikaan, koomikoilla, niin se tajusi, niinku, että tässä on, että mä saan ihmiset nauraa ja itkeä. Ja sitten se meni sitten Amerikkaan, New Yorkia, ja sitten näki siellä ensimmäisen kerran liikkuvaa kuvaa sitten niinku video pubissa. Ja sitten se oli niinku se, että vittu, tässä on voimaa. Tämä on mun väylä, milloin mä pystyn tekemään enemmän laajemmin isommalle yleisölle. Et se on varmaan ollut aika päräyttävä fiilis, tietysti, kun se on ekan kerran mennyt pubia. Siellä on ollut live-pianisti, joka on soittanut mykkäfilmin päälle. Ja sitten se on silleen, mikä vittu tää on? Tuossa seinässä on jotain hahmoa, mitkä liikkuu. Miksen mä oon täällä? Miksen mä oon seinä? Let's fucking do it. Mutta joo, kova tyyppi, mutta olihan sielläkin isoja henkilökohtaisia ongelmia kyllä. Että. Millaisia? Naiset. Sehän, käsittääkseni se oli myös vähän pedofiili, että alaikäisiä muijahan se aika silleen. Mutta haki niistä niinku energiansa ja semmoista, että sillähän on niitä skideikin ihan helvetistä niinku vaimoja. Mutta joo. Mutta semmoista. Ja se oli kyllästynyt, ei se kuitenkaan nähnyt paikkaansa siinä, niin kuin, puhuks mä liikaa? Sä puhut just sopivasti. Okay. Mä yritän siis sillä, että mä pidän pääosin pääni kiinni. Joo. Puhus, sitten sä oot vieraana, että mä puhun liikaa. Niin, eikö vaan, että onko sun myös jotain kysymyksiä tästä lähtetään luentukin. Voit keskeyttää ihan milloin. Joo. Niin, niin siinä luki siinä elämäkirjassa, että kuinka monesti olenkin kermapiireissä niinku naureskelu ja iloinnut, jotenkin näin se menee, ja hymyillyt kynttilöiden loisteessa, vaikka sisälle niin on pelkkä tyhjyys. Niin se on niinku se, että se oli niinku koomikko, se pystyi naurattaa ja ihmiset odotti siltä sitä, mutta se kuitenkin aina nakersi siltä sitä. Niinku. Että se oli taiteilija, joka halusi luoda niinku kaikkia tunteita, eikä vaan sitä, niinku, että mitä sieltä sitten odotettiin, kun se meni johonkin juhliin. Niinku ei tavallaan yhtään yllätä, mutta mä muistan, että mä olisin ikinä kuullut Chaplinin pimeästä puolesta mitään. Mm. Tiedätkö sä ketään koomikkoa, joka vaikuttaisi jotenkin niin kuin oikeasti hyvän tuuliselta? Siis silleen, että tuntuu, että ei olisi mitään kauheat mörköjä elämässä. No sitähän pitää tuntea niin kuin koomikot henkilökohtaisesti. Mä tunnen vaan niin kuin suomiskenen henkilökohtaisesti. Mm. Kyllä siellä muutama semmoinen on, jotka ajattelee niin kuin komiikkaa, niin kuin stand-up-koomikot, jotka ajattelee komiikkaa niin kuin silleen, vasemmalla aivolla enemmän niin kuin silleen, niin kuin matemaattisesti. Hmm. Että on jotain autisteja tyyppejä tämmöisiä, niinku, jotka, niinku, mitä nyt luulen ainakin tuntevan, niin ei ole semmoista ahdistusta niinku,
sitten monella muulla. Et on sieltä tosi laidasta laitaa tyyppejä, mutta kyllä se niin kuin, että jotkut haluaa mennä sinne lavalle ja jotkut ei. Tavallaan silleen, että se on hyvä, eihän elämässä muutenkaan mikään ole yksinkertaisen. Et jos sä meet lavalle hauskuttaa ihmisiä, niin kyllä siinä aina on ihan hirveästi niin kuin laaja kirjo, että mitä tunteita sieltä tulee, mitä sieltä pitää käsitellä, ennen kuin sä meet ja miltä se tuntuu, kun sä lähdet sieltä pois. Mm. Jotkut haluaa vetää sen jälkeen, nostaa sitä fiilistä, jatkaa sitä fiilistä, ne vetää viinaa ja haluaa pillua. Ja pettää, jos ne on parisuhteessa, ne ei vaan pysty niin kuin jarruttaa. Ja jotkut pystyy kontrolloimaan sen, jotkut. Ja sitten niin kuin, varmaan ne, jotka tekee vähän kauemmin sitten, ja on tehnyt tässä maassa 15 vuotta, niin ne on pystynyt niin kuin vähän niin kuin ottaa siihen semmoisen ammattimaiseman, niin kuin, että se ei vaikuta niin paljon persoonaan. Mutta niin kuin suuri osa niin kuin mun kavereista ja lähipiiristä niin on semmoisia, jotka kärsii kyllä aika paljon siitä, että ne vaan tekee sitä stand-upia. Tämä komiikka. Kyllä tuo suuressa osassa kaikkea luovaa toimintaa, että jos sä haluat tehdä hyvin, niin sun täytyy kärsiä. Tai niin kärsimys on täällä opettamassa meitä. Mutta se mä oon joskus sanonut, että on kahdenlaisia stand-up-koomikoita. Niin niitä, joita äiti halasi liian vähän ja niitä, joita liian paljon. Mm. Ja joita se halasi liian paljon, niin ne on niin kuin, joo, mä haluan mennä lavalle. Ja toinen on silleen, että no mä tavallaan haen täällä vaan sen saatana hyväksynnän, mitä mut jäi puuttumat. Miksi mä haen sen? Kummallekin on tiedossa kärsimystä. Joo, se, joka ei halua mennä lavalle niin aikaisemmin, että ne romahtaa vasta lopussa ne, jotka haluaa mennä sinne lavalle. Tämä on, mä tiedän, jotkut koomikot varmaan suuttuu, jos ne tätä tsiikaa, että miten pystyy yleistä ja kärjistää tolleen noin, mutta pakkohan sitä on, että saadaan aikaa mitään dialogia, niin vähän kärjistää. Kun sä puhuit tuosta Chaplin niin kuin moniulotteisuudesta, niin mulla on tullut sellainen vaikutelma, että säkin oikeasti pyrit just siihen, että sä et halua pelkästään naurattaa, vaan että sä haluat aiheuttaa kaikenlaista ihmisen kirjoa liittyvää. Niin kuin. Joo, kyllä mä haluun. Ja se virheoppimatka on ollut niin kuin se, että ennen se tuli 6 vuotta, 5 vuotta sitten vieläkin ehkä, tuli silleen, niin kuin, että mä halusin siihen. Mä yritin opetella jonkun kaavan, miten vaikuttaa ihmisen tunteisiin, mikä oli niin kuin tämmöistä provokatiivista, niin kuin sit vaan niin kuin tökkii vaan ja perseestä. Ja sitten se tuli syvemmäksi, sitten se meni niin kuin etulohkosta niin matrixiin koko systeemiin, että mä yritän välittää sitä tunnetta, mitä mä tunnen. Mm. Tai missä voisi olla jotain semmoista niin kuin ruokaa katsojalle. Niin kuin nauru on tietenkin, niin kuin tunne on muisto, että kyllä, niin kuin, että jos sä naurat, niin sä siinä jo samassa käsittelet niin kuin jotain tunteita, mutta sitten, että siinä olisi niin kuin enemmän aikaa niin kuin sitten sille, että ottaa, että se... Että siinä ei olisi niin pantsitiheetä se rutiini, niin sitten siinä olisi aikaa myös niille muillekin tunteille tulla, jotka kestää vähän. Ja tämä on sitten vähän vaikea, kun tehdään niinku sille jotain 20 minuutin keikkoa, missä niinku se naurutiheys pitäisi olla kova. Ja tuottajan silleen, että naurata saatana tämän komiikkaan. Ja sitten saat siellä, niinku, kun mulla olisi tämmöinen idea, missä mä haluaisin vaan niinku avata tätä ja sitten niinku kertoa, näyttää esimerkin ja sitten ihmisten päätellä loput. Niin sitten jos ne ei jaksa päätellä, niin sitten se on aika hiljaista. Et huomattavasti ehkä huonommin keikat on mennyt niinku suhteessa sen jälkeen, että on ruvennut puhumaan niinku aidoista tunteista. Sen takia, koska se on niinku prosentuaalisesti, niinku, että onnistumusprosentti on pienempi, koska se ei ole enää niin, se ei ole vaan niin paljon pantseja, eli näitä vitsejä, niissä jutuissa. Koska jos sä kerrot jotain vakavaa asiaa, niin esimerkiksi äidin kuolemaa tai jotain tämmöistä, niin sä et voi sinne niinku semmoisia kauhean absurdeja pantseja laittaa hirveästi. Jos sä kerrot tarinaa, mikä on totta, koska eihän ne absurdit pantsit ole totta, ja ne sit mun mielestä niinku vesittää sitä niinku tarinaa aitoutta. Et se on jotenkin ihan vähän hassu. Sä voit tehdä sen silleen, niinku, että ihmiset oikeasti tietää, että nyt ne oravat juttelee tässä jutussa, että no, toi on niinku keksitty, että kohta se palaa siihen tarinaan. Se voi tehdä, mutta silleen, että sä niinku mehustelet tarinaa hirveästi, niin se on vähän se on vaikea. Mutta sulla, kun kuuntelee sun juttu, niin on kyllä aika vaikea hahmottaa, että mitkä jutut on tapahtunut ja mitkä ei. Se on mun mielestä hyvä. Että jää semmoinen kysymysmerkki. Mä jotenkin ihmiset varmaan sitten, kun puhutaan komikasta, niin oman turvallisuuden takia, niin ne haluaa ajatella, niin kuin, että no onkohan toi nyt totta. Et mä muistan, että mulla on joskus kysytty niin kuin, jotain keikan jälkeen, että ootko sä oikeasti Vantaalta? Niin se on jo silleen, niin kuin, mitä vittua, että mä keksin, että mä oon oikeasti jostain Espoosta, mutta mä oon laskenut, että Vantaa tuottaa enemmän naurua, niin mulla on tämmöinen alteri, kun mä oon vantaalainen lähiönuori, vaikka mä oon West Endistä. Ei, siis... Kyllä ne yllättävän paljon, siis mun jutus niin on totta ne jutut, niin varsinkin tarinat.
Valitettavasti vittu. Mut niin. Sitä se on vähän se. Tuommoista kasvua se on nyt ollut. Niin kuin. Kyllähän niin, noin maailmalla koomikot sanoo, että 10 tai 15 vuoden päästä niin alkaa semmoinen tai jotenkin semmoinen löytyy semmoinen koomikkuus. Varsinkin jos on alkanut nuorena tekemään, niin sitä, sitä kasvaa niin kuin ihan ihmisenäkin ja sitten kirjoittaa itsensä ulos ja uskaltaa olla ja tunnistaa muutenkin omat niin kuin, tunteensa. Sehän on nuorempana vaan sitten semmoista niin kuin, muutenkin elämää aika semmoista nautinnon hakemista, aina kiittelä on. Niin tulee ehkä moniulotteisuut lisää, kun tulee vuosia. Niin, kyllä koomikot yleensä paranee, kun ne vanhenee. Mistä siinä on susta kyse, että jonkun stand-up-koomikon jutut ei välttämättä aukea kauheasti ollenkaan. Joku rynkyttää ovea halusi sen. Että jonkun stand-up-koomikon jutut aukeaa kunnolla vasta, kun sen näkee livenä. Miksi se on niin eri asia? No, varmaan just se, niinku, se tunne on semmoinen, niinku, sitähän eihän sitä oikein edes tieteellisesti tiedetä, että miten ihminen tuntee, miten se tunne välittyy. Niinku. Niin sitten jos siinä on joku tuubi välissä, niin, niin se on sitten vaan se on digitaalinen, niinku, ei se voi olla sama. Kaikki semmoinen niinku, ja läsnäolo, sen koomikon läsnäolo ja semmoinen, niinku, semmoinen mitä ei just sanoiksi voisi laittaa, niin kaikki ne vaikuttaa siihen. Mä huomaan, että semmosia koomikoita, joita mä tunnen ja mä tykkään entuudestaan, niin on niin paljon helpompi tsiikoa niin kuin Netflixistä kuin semmosia tuntemattomia. Aina kun rupeaa katsoa jotain tuntematon jostain Netflixistä, niin on vähän silleen, että ai säätänä, lähdetäänkö mä tähän? Mä en tunne sua. Okei, no niin, 2D-versio, yritän näyttää parhaas. Että sitä hakeekin ihan eri asioita sitten. Niin kuin kun se on live-laji. Se on vaan niin toimiva konsepti, että se toimii jopa niin kuin ruudun kautta. Se on jännä, kun mä näin eka kertaa sun läpi YouTubesta, niin mä muistan just ton fiiliksen. Mutta sitten kun mä näin sut livenä, niin sä olit musta heti ihan vitun hauskaa. Sen jälkeen, kun mä oon kattonut sua netistä, niin sä niin sit on taas naurattanut niinku ihan samalla tavalla kuin livenkin. Outo niin, niin, se on, joo. Niin, vaikea. Tietenkin tietyn tyylisetkin koomikot, niin kuin tommoset one-liner-tyypit, niin helpommin ehkä tulee ruudun kautta kuin sitten semmoset jotenkin, jotka on vaikea sanoa, ihan yksilöjuttu. Niin kuin. Ja myöskin minkälaista koomikasta itse dikkaa. Niin kuin. Mut toisaalta tämä digipolvi on kyllä ruvennut, alkaa tottua, että kaikki tulee ruudun kautta, niin kyllä tommonen stand-upikin sitten varmaan, kohtahan varmaan tehdään vaan suoraan kameralle stand-upiin. Niin klubit loppu. Kiinalaiset tekee halvalla. Siis pieni helvetin hauskoja tyyppiä tulee. Tiedä, kun älyt alkaa duunaa stand-upia, ihmiset korvautuu. Tuo katumuusikko-homma on aika mielenkiintoinen. Se on, mä veikkaan, että siinäkin on niinku se häpeän kynnyksen ylittäminen ja sen opettelu, niin on se iso juttu. Joo, kyllä mä hävettää niinku edelleen. Nyt mä en ole, eka kertaa ihan tosi pitkä aikaa, niin kuin oli jo 2 kuukautta, että mä en ole katusoittanut, kun ei ole, tai on ollut taloudellisesti mahis olla tekemät sitä, ja sitten se on tuntunut ihan vitun freesiltä saada breikkiä siitä, koska mä oon 2006 asti tehnyt sitä. Mutta joo, kyllä se, vaikka se, niinku, se ei enää estä juurikaan se häpeän tunne, niin kyllä se silti on messissä. Ja kyllä niinku tyrääminen pelottaa edelleen. Onkohan mä nähnyt sut jossain kulmassa? Vedät sen skeballa vai? Joo, skeballa on ollut yleensä. Jonkun verran kanssa tehty freestyle-rappia friendikaan, mutta siinkin, no siinä on jotain samanlaista kuin joku stand-upista. Siinä niin kuin, niin, kyllä, joo. On sehän tietty nolouden elementti. Jotain, ei ole siinä, että soittaa tietysti jotain poppibiisejä. Niinpä. Mikä on paras mestastadis vete? No kyllä jossain esimerkiksi stokkahujakoilla on ollut aika... Niin aivan. Aika siinä on muuten aika laatusoittajia. Joo. Jota klassista ja viulista ja paljon. Joo. Okei. Okay. Oletko sä käynyt koskaan mennä heittää katu stand-upia? Oon. Joo, kyllä se niinku, kyllä. Dave Chappellhän on tehnyt sitä paljon. No. Niin, kyllä sitä voisi kyllä joskus testaa kyllä. No. Se pitäisi just tehdä silleen, niin kuin, että sille ei ole hirveästi väliä. Se olisi sitten varmaan tosi semmoista, että pitäisi improlla yleisön kanssa, koska ihmiset koko ajan vaihtuu ja tälleen. Ei vittu, mulla on tällä viikolla, mulla on torstaina ratikaskeikka. Se on koffin ratikas siinä, tilausratikas. Mä tosi vähän teen tuommoisia yksityiskeikkoja, tilauskeikkoja, mutta siihen mä nyt lähi. Pääsee melkein suoraan himaan sitten sen ratikalle.
Joo. Ihan siinäkin vaihtuu koko ajan ympäristö. Niin. Mm. Mutta kyllä jossain ratikaskin, en mä tiedä, onko niin, onhan niissä jotkut mikit, niin voisi jossain taiteilijan tehdä jotain keikkaa. Mm. Niin. Kyllä tuommoista pitäisi kokeilla enemmän. Tietenkin sitten, kun joku soittaa ja kysyy, että lähet sä, niin sitä on, ei saatana, tälleen sanoo iloisesti. Joo, kyllä vois, kyllä vois. Joo, miksei? Ratikasta katumusiikista tuli mieleen Väkivalta. Sä puhuit jossain YouTube-videossa, jossa haastateltiin useita eri stand-up-koomikkoja, että sä oot saanut pataa ja että on tullut jotain random uhkailua. Joo. Joo, itse asiassa tota asiaa mä mietinkin tuossa noin, kun mä hain parkista. Niin kuin Väkivalta. Niin, kyllä mä oon saanut ehkä, en tiedä, voisin olla aika kärkisijoilla silleen, joten siinä uhkailu ja väkivallan määrässä, mitä mä oon saanut, niin kuin, kun mä oon tehnyt stand-upia. Hmm. Että kyllä muuhun on käyty käsiksi ja sitten niin on tosi lähellä piti tilanteet olla. Mä en oikein tiedä, mutta kyllä mun siviiliski on yllättävän paljon semmoista häiriöä. Hmm. Mä en tiedä, mistä se johtuu jotenkin. En mä tiedä. Tai sitten jotenkin kaikilla on ja sitten ei vaan puhuta ja Suomi on niin vittu väkivaltainen mesta. Mä luulen kyllä, että sussa on jotain semmoista sörkkivyyttä, joka niinku triggeröi ihmisiä. Joo. Varsinkin niinku piripäät. Jotkin semmoiset tyypit, jotka on ihan sekaisia, eikä edes tule kertoa, miksi ne haluaa vetää pataa, niin on silleen niinku, hei sinä! Sinä! Kuole tänään! Mä sanoin, run! Run! Siis mä olin kerran siis Kalliossa siinä niinku, missä oli se Bulman ennen, siinä edes niinku. Mä olin vielä deiteen. Sille me ei tunneta kauhean hyvin. Yksi semmoinen liikaopettaja, kiltti nainen, isä poliisi ja hyvin semmoinen. Niin sit siellä vaan niin kuin, kadun toisen puolelle sit lähestyi joku niisti ja mä näin heti sen silmistä, niin kuin, että toi tulee tähän näin. Ja sit mä niin kuin, jo siinä, sit mä, niin kuin, se käveli sieltä uhkaavasti tälleen, ja mä siirsin sen muija vähän syrjään sille, varo vähän. Sit se niin kuin, jatkaa mulle. Niin kuin. Sit se vaan jotain niin kuin, vitu vasikka. Ja mä sen, että sä sekoitat mut. Se ei antanut mitään mahdollisuuksia. Mä vaan sanoin sille muijalle, että juokse! Ja me lähdettiin juokseen ja jätkä juoksee meidän perässä sille, että vittu sä kuolet! Ja mä sanoin, juokse kovempaa! Mitä tapahtuu? Kuka sä oot oikeesti? Sitten me kävi juosta joku kortteli ympäri ja sit se vaan silleen, että mites mulla ei ikin tapahtunut mitään tämmöistä? Onks tää yleistä sulle? Mä oon sellainen, en mä tiedä, lähdetään menemään. Että soita sille sun fajalle. Siis ihan vittu, se mä muistan sen. Ja siis tommosia niinku. Ja nyt ihan vähän aikaa sit mä puhuin tässä mun omassakin podcastissa, niin siis Herttoniemen nepalilaisen edes, niin joku äijä tulee sieltä joku pimeästä silleen, niin, onks sun röökiä? Mä sanoin, ei oo. Hei jou, mä puhuin sulle, onks sun röökiä? Sit mä silleen, ei vittu, toi on sillä päällä. Ja sit mä niin juoksin autoon, sit sieltä kavereet on niin liian kaukana siitä, niin huutaa jotain, Rikku ei tänään! Ja mä silleen, ei vittu. Mä menin vähän paniikki, mä jo katsoin mun Opelissa, missä se on se, niin kuin, se nappi, millä saa kaikki ovet kiinni. Vittu, lukko. Joo, mutta niin innoittava oli tuon jälkeen lähteä sitten keikalle. Niin. Hmm. Kuulostaa siltä, että noi ei ole tullut sun omasta syystä. Mä oon saanut pataa silleen tilanteessa, jossa jos mä olisin pitänyt pääni kiinni, niin mä en ole saanut pataa. Yksi tällainen oli taiteiden yönä. Joskus 4 vuotta sitten tai jotain, niin mä olin soittamassa. Tää on ihan vitun nolo juttu. Mä sain myöhemmin tietää, että nämä tyypit oli jotain tällaista Suomi uusnatsiporukkaa. Mä en hiffannut siinä tilanteessa, mutta mä olin soittamassa. Sitten yksi niistä kävelee mun kitaralaukun päältä. Sitten mulla tulee vaan täysin spontaanisti. Homo. Sitten se tyyppi niin pysähtyi. Siis mitä siis silleen, että se ratisi oikein vai? No siis se käveli se mun kitara, siis se oli semmoinen pehmeä laukku. Mutta siis se oli ollut mitään haittaa, mutta se oli semmoinen, että se, niinku, tiedätkö, se meni oikein mun tilaa. Sitten mä oon vaan silleen, homo. Mä oon jälkeenpäin vittu pyörinyt, että miksi mun tuli just se sana, mitä se kertoo musta, että paras laukkuma nimi on homo. Toi on sketsikavaa. Mutta sitten se jäbä jää jotain haastaa silleen, että mitä vittu sä sanoit ja jotain. Sitten se niin kuin, tilanne eskaloituu sillä, että siitä tulee jotain sivusseuraajia, tulee jotain tyynnyttelee sitä tyyppiä, ja sitten syntyy vaan semmoinen vitun jengitappelu. Ja mä oon niin kuin, säästynyt siinä vaiheessa, että muhun ei ole tapahtunut mitään, mutta sitten siinä oli yksi semmoinen sälli, joka oli ollut niin kuin, kuvaa videokameralla, kun mä olin ollut soittaa siinä, niin sitten mä katsoin jossain vasta sen kimppuun niin kuin, käydä, että sitä hakataan, sitten mä menen ottaa sitä lyöjät yli olkapäästä, ja sitten se kääntyy. Mä en muista, että oliko se jota mä otin olkapäästä vai tuliko se sivusta, mutta sitten mä lyötin niin kuin, nyrkillä päähän ja jotain. Potkittiin ja sitten sen jälkeen mun kitara vielä potkittiin säleeksi, mutta mulla ei siis silleen fyysisesti käynyt mitään. Mutta sitten yksi, niinku, siinä oli mun frendi kuuntelee,
niin sillä oli niinku jalka paketissa, niin sitäkin tyyli niinku potkittiin siihen silleen. Ei vittu. Ja jotain. Sit, no tossa nyt ei käynyt silleen kummemmin, mutta oli toi aika vittu kummatautunut. No on toi. Kaikki siihen. Okei, siis totta kai, siis se aloitti, toi aloitti, joten mulla oli oikeus sanoa sille. Sitten toinen. Mä olin Tiksin asemalla katusoittaa. No niin, nyt sitten semmonen, sä tiedät nää Tiksin meininkit. Semmonen vitu lähiöhämärä jävä, joka mä olin nähnyt monta kertaa aiemminkin. Tai siis, joo, mä tiedän sen tyypin. Siinä oli, tai siis sitä ennen oli semmonen joku 15-kesänä, ehkä 15-kesänä. Jannu tuli silleen, että voinko mä kokeilla sun kitaraa? Mä en yleensä en sanna, mutta sitten mä olin silleen, että no joo, kokeile vaan. Sitten se jotain näpytteli siinä vähän. Sitten tämä lähiöjäivä kulkee siitä ohjaa, huutaa sille pikkujäivälle. Jos se vittu opettele soittaa sitä kitaraa, niin mä murskaan sun polvet. Sitten mulla tulee joku semmoinen, tämä on vittu moraalisti väärin, että sä voit tehdä noin, niin mä huudan sille vaan. Että eikö äiti antanut tarpeeksi nänniä, kun sä olit pieni? Sitten se tulee vaan sieltä, alkaa kuristaa. Ei saa. Sitten joku ohi kulkee syöksyä sieltä vähän jo päästä silleen. Tai kun mä ajattelin, että se vaan silleen, että hei, mä haluan tapella. Tiedätkö, mulla on kalliit soittimet ja kaikki sinne. Eikä mä muutenkaan silleen. No joo. Niin kuin, mun niin kuin kynnys oikeasti vastata väkivallalla on aika korkea. Jos musta tuntuisi silleen, että se olisi oikeasti pakko, niin kyllä mä uskon, että mä saisin jonkun raivohullun moodin päälle. Mutta tuolla siis niinku silleen, että joku tulee kuristaa mua, niin mä vaan niin kuin jäädyin lähinnä. Mutta sitten joku ohikulkija tuli sieltä syöksyä, repi se irti siihen, okay. Kun mä olin jo maassa makaamassa ja jotain. Okay. Sitten oli monta viikkoa sen jälkeen niin kuin kurkku kipeänä. Ai saatana. Ja jotain silleen. Mutta nämä kumpikin näistä tapauksista olisi ollut sellaisia, että jos olisi pitänyt päänsä kiinni, niin ei olisi käynyt. Niin, okei, okay, aivan. Mutta en mä tiedä, onko tämä sama juttu kuin syyttää niin kuin raiskauksen uhri siitä, että sillä oli liian lyhyt minihamme. Että kyllä mun pitää sanoa, joo. Saada kuittailla ihmisille pidä. Siis niin kuin, ei kannata, mutta kyllä sä saat niin, sanoa, niin, mitä niin, sä haluat. Niin, ja kyllä toisaalta myös saa vetää mua pataa sitten, niillä on vaan seurauksia siitä. Niin. Ehkä ei, mutta tosiaan ei tälläkään tyypillä ollut mitään seurauksia. Ja se, niin kuin, sekin jäbä, joka paskui sen mun kitara ja jotain, niin ei niistäkään, niin kuin, ne sai niin kuin tuomion, siinä käsiteltiin siinä oikeusjutus useampia eri keissejä, niin kuin saman porukan keissejä, niin ei niistä niin kuin, vaikka ne tuomittiin, niin ei niistä tullut ikinä mitään korvauksia, koska todennäköisesti kyse oli jostain sossupun meistä. Niin. Kunnon isämaallisen miehen kulukiolla. Niin, aivan. Että ei niillä ollut massia. Mä sain vakuutusyhtiöt kitarasta massit. Ai sä sain vakuutusyhtiö? Joo, siis se oli ihan selvä. Mä luulen, että sä soitit vakuutusyhtiö. Mun meni kitara paskaksi. Ai ja mitä se on? No mä oon katumuusikko. mulla kävi vähän kanssa silleen, että mä olin jossain kahvilassa istuin tein läppärillä duuniin. Sitten mä nousin siitä pöydästä ylös silleen, että mulla oli niinku läppärin laturijohto siinä, ja mä kiskasin se silleen, että se läppäri vaan lensi lattialla. Mä yritin jotain seivaa jalalla silleen, ottaa jalalla kiinni sitä, mutta ei, siitä meni näyttö paskaksi. Mä soitin vakuutusyhtiön, kerroin siitä, niin ne ei edes halunnut nähdä sitä. Ei niinku mitään tositetta tai todistetta siitä tai mitään. Ne, niinku, siis kyllä siitä totta kai meni oma vastuu, mutta niin, kyllä mä sain niinku yli puolet uuden näytön hinnasta. No niin. Sitten, että kyllä vakuutusyhtiöt ilmeisesti niin kuin joissain niin, tilanteissa niin kuin aika iisistikin. Ne pelkää, että sä et kysy mitään kysymyksiä, että ne ei jää kiinni mistään. Silleen, että jos sä oot hiljaa, niin me ollaan hiljaa ja me maksetaan sulle. Okei, okay? Joo. No mut hyvä. Ei ole turhaa maksettu vakuutuksia sitten. Onko lisää turpatarinoita? No ei, ne on aika samanlaisia silleen, niin kuin, että mä oon lavalla joku ymmärtää vitsin väärin kännissä ja ajattelee vaan niin kuin ekon kautta, eli tunne edellä senhän, mitä sarkasmia tai mitä niin kuin syvempää, tai jaksa kuunnella sitä loppuun, ja sitten se on silleen, että mikä vittu talvista, let's do it! Ja semmoista niin kuin litsareita ja semmoista, mutta ei mun ihan tommosia, niin kuin, että kamaa menee paskaksi ja jengiä tulee, niin kuin, että kyllä mä sit jotenkin aina. Mutta semmoista niinku oli joskus jossain, mä muistan, oliko se Mikkelissä, niin oli jotain, mä en muista, mistä mä puhuin, niin sitten siinä oli joku äijä, niin että mä soitin jo mun kavereille, niin kuin, että kun tämä keikka loppuu, niin sä saat pannu. Sitten mä olin, no voi, tämähän on aika kova kovis silleen, niin kuin, että soitat sun frendeille, että ne tulee hakkaa sun puolesta. Ei ollut hyvä juttu. Sitten mä vaan, ei sit tapa, mä sitten keikan jälkeen vaan lähdin vessan kautta himaan, niin ei ne vissiin löytänyt muuta jotain. Vittu mä mietin tuota tilannetta silleen, että vittu täällä on Ranne yksi jätkä, joka on loukannut mun tunteita. Niin. Tuu tänne nyt vittu nopeasti. Se oli kyllä hyvin kuomio. Mä luulin eka, että se heittää läppää, kunnes mä tajusin sen ilmeisesti. Niin, että ei vittu, se on tosissaan. Se Naantali kylpylä, se oli kanssa. Se ei tullut lavalle, mutta se oli uhkava. Silleen mä kerroin jotain niistä apinajutuista. Vähän
Siis mun keikka meni muuten hyvin. Jape, mä olin siellä Japen kanssa silleen, Jape Grönruus, niin se niinku tuli katsoa sitä mun keikkaa. Kaikki oli niinku se sanoi, niinku, että mä huomasin rytmistäkin, että nyt menee hyvin. Ja sitten se meni käymään jossain ja tuli takaisin, niin siellä oli täys kaos. Niinku. Yksi äijä seisoo ja muut huutaa siinä. Ja se oli vaan se, että mitä vittua tässä välissä tapahtui, että mä joudun kohta mennä sinne lavalle. Niin ne vaan, se vaan suuttu sitten jostain niinku tämmöisestä. No vaikea sanoa mistään, joku äijä nousee ylös ja sitten se on niinku silleen, mä rupean vaan vittuilemaan silleen, kun mä luulen, että se haluaa huomioon. Ja sitten sen duunikaverit on silleen, niinku, että älä yllytä sitä, älä yllytä sitä! Ja sitten se äänimies tulee jo sieltä silleen, mä taisin, että oi vittu, tää on oikeasti joku hullu varmaan. Sitten mä vaan lopetin keikan ihan kesken, niinku, että mut siinä olisi voinut tulla varmaan pannuun ehkä. Mm. Mut kännisi äijä, suurin osa. Muijat reagoi eri tavalla. Ne on niinku enemmän sitten silleen, huutaa ja niin kuin tekee niin kuin semmoisen kohtauksen siitä. Että äijät on vaan hiljaa ja yrittää taklaa sitten myöhemmin tai heti. Miltä se tuntuu, kun joku tekee joku kohtauksen? Vaikka, että jos se on niin kuin uhkaava tilanne, mutta joku alkaa vaan räyhää silleen. Se riippuu aika paljon siitä, minkälainen niin kuin mulla on muuten ollut se päivä. Että kyllä sitten niin kuin, että jos siihen tulee sitä omaa tunnetta mukaan silleen niin kuin väärällä tavalla, niin kyllä sitten menee hermo. Niin kuin sitten alkaa vittuilemaan ja sitten tajuu, että mun elämä ei ole kiinni tästä keikasta. Mä voin tavallaan tuhoittaa mun keikkani sen takia, että mä vaan sanon rumasti tolle tyypille. Että jos niin tekee, jos antaa sen oman vihan tulla, niin sit yleensä keikan jälkeen on paskempi fiilis. Jos vaan pääsee sit silleen, niin perseen nuolemisella tai jotenkin saippuana veke, niin mieluummin ottaa sen loserin tunteen. Todellakin. Mä yritän opetella tuota kanssa justiin jotenkin vittuilleen kanssa katusoita. Niin. Ei antaa sen vihan vaikuttaa, koska viha tekee tyhmäksi, myrkyttää systeemi. Niin kuin sä et ole enää siinä, sä ajattelet eri puolella aivoa, kun sä normaalisti ajattelet ratioa. No mä funtsin esimerkiksi sitä jäbää, jolle mä sanoin, että eikö sä äiti antanut tarpeeksi nänniä, kun sä olit pieni. Niin ehkä se äiti ei antanut sille tarpeeksi nänniä, kun sä olit pieni. Ehkä se on niin kuin syy, miksi siitä on tullut. Tavallaan toi on, sit jo, toi on mun mielestä niin kuin hyvä heitto, koska tuossa on tuommoista... Niin niinku, toi on älyllinen tommonen, niinku, toi on hauska. Toi on niinku, niin hauska, että se vois, jos se olisi ollut niinku, kykeneväinen se ihminen, niin se olisi voinut olla sellainen, okei, okay. että your mama is so fat, että tää tulee kans. Että semmoinen verbaalinen tommonen, niinku, äijäily, niin sen mä niinku, hyväksyn, se on niinku, jopa kehittää niinku, äidinkieltä. Mut kyllä mä näen silti, että miksi tollainen jäbä tulee kuristaa, kun sille sanoo jotain tollaista. Niin. Fine line. Niin. Niin kai sitten pitäisi jotenkin, en tiedä. No niin nopeat tilanteet. Tavallaan ei siinä niinku kerkeä, että näkee, että tolle jätkälle ei kannata sanoa mitään. Ja sitten aivot on jos huulet on jos. Mitä vittu sä teit huulet? Mut niin, ihmisiä tässä ollaan. Mut toi on kyllä hurjaa. Kyllä en mä ajatellutkaan katumuusikoihin. Niinku, noin käydään käsiksi. Mut miksei, totta kai. Sä oot varmaan reissannut aika paljon, eikö niin? No en mä se ole mitenkään sikan reissannut. Okei. Okay. Vähän on niin kuin Euroopassa. Mä oon kanssa käynyt Euroopan ulkopuolella. Niin kuin soittanut? Jonkun verran joo. Niin kuin, onks joo. Se niin kuin ihan samaa meininki? Onks niissä eroja jotenkin ilmapiirissä? Unkarissa mä sain jostain kerrostalon ikkunasta mun päälle heitetty jotain nestettä, kun mä katulauloin. Mulla ei ollut edes kitaraa silloin messissä, mä vaan lauloin. Mä haluaisin kokeilla, mitä tää natsaa. Okei. Okay. Se natsasi ihan vitu huonosti. Okei. Okay, me nukuttiin siellä jossain, siellä Budapesti, siellä jossain kukkulalla. Muistaakseni sinä yönä se oli aika kuumattavaa, kun sit jostain siellä niinku kuului semmosia tarinoita, että siellä on tyyli yritetty murha polttaa jotain ulkona nukkuvia ihmisiä. Ja sit sä saat päälle jotain nestettä. Mutta en mä tiedä, mä en ole jotenkin niinku, tai musta on ehkä tullut niin systemaattinen ton katusoiton kanssa, että sit jos sä et jätä tuntemattomassa ympäristössä, katusoittaminen ei kiinnosta, koska sitä tekee sille, että tää on mun työ. Ja sit jos sä on tuntemattomassa ympäristössä, sä et tiedä, mitkä on hyvät spotit, sä et tiedä, mitkä on hyvät käytännöt siellä maassa ja tolleen. Niin, aivan tietenkin niin, jos sä lähiäs slummissa rupeat laulaa. Niin, okei. Okay. Niin, kyllä varmaan joo. En ole itse heittänyt hirveästi keikkaa missään muualla, mutta varmaan aika sama meininki kuin joka puolella. Jatkuu aihe, että suututtaa enemmän. Miten sä diilaat sen kanssa, kun niinku, sä käsittelet, sä oot just puhunut siitä, että sä haluat tehdä rehellisesti juttuja, että sä haluat, että ei ole mitään, kukaan ulkopuolinen ei saa määritellä, että mistä sä saat puhua. Miten sä diilaat sen kanssa, kun sä puhut jostain sun naapurista sun stand-upissa? Ja mä vaan niinku, puhun. En mä niinku, mä olin joskus siellä Ylen kirjoituskoulussa silleen, ja sit siellä joku
puhuttiin, kirjoitettiin jotain tekstiä, sitten siellä puhuttiin niin kuin siitä, että ketä loukkaa, kun kirjoittaa, ja sitten se puhui jostain unelmasta, sen pitäisi kirjoittaa joku kirja, mutta se ei vielä voikko, sen joku blä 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 on hengissä, ja se ei halus loukata. Niin mä näin, niin kuin, että miten rajoittavaa toi on, niin kuin, silleen, jos sä pelkäät, niin kuin, että sä loukkaat. Että jos sä kirjoitat, niin tee se sun vitun duuni, sä tulet aina loukkaa jotain, se on sun tarina, se on sun oikeus. Ja niin mä oon ajatellut, että jos mulla tulee semmoinen tunne jostain aiheesta, niin kuin, että tästä mä en kyllä vittu voi puhua, niin sitten mä varmaan väkisinkin teen siitä jutun sen takia, että mä niin kuin koko ajan taistelen jotenkin sitä. Taistelu on väärä sana ehkä, mutta niin kuin, että mun on tosi tärkeä ollut semmoinen edes illuusio vapaudesta. Ja joo, se mun ajatus on niin kuin varmaan yksi semmoinen, niin kuin mikä on kaikista vapaain. Ainakin pystyy olemaan, jos siihen käyttää effortia. Että se ei olisi kiinni missään. Niin sen takia se on tärkeää, että vaan sit antaa paukutta. Että jos on jotain, nyt mulla on esimerkiksi uutta matskua, siis mä puhun niin mun faija suhteen halki. Ja mä en todellakaan tiedä, mitä faija mietti siitä jutusta. No ei hyvää, siis kyllä se on varmaan olisi aika kauhuissa. Mutta vittu näin. Näin se nyt tuli. Ja mä yritin tehdäkin siitä jotenkin helpomman siitä faija-jutusta silleen vähän niin kuin ulkoistaa, että isät on yleensä tämmöisiä tai tälleen. Ja sitten mun tyttöystävä kuunteli sitä juttua ja se on silleen kykeneväinen, niin tajudraamaa, se on niin kuin teatteriohjaaja ja silleen älykäs tyyppi, niin se vaan sanoi, että sä oot väärässä tunteessa, että mene sinne, missä se on se. Kerro se oikeasti, mitä sä sanoit mulle, mikä sua on niin kuin loukkas. Mä olisin, ai saatana. Ja sitten mä menin sinne ja sitten tuli paljon parempi. Enemmän joutuu tekemään duunia, testaa sitä ja olla epävarma ja silleen, mutta raskaampaa, mutta parempi juttu, yksinkertaisesti parempi juttu. Mutsin aikaa mä puhuin myös, mutsi oli alkoholisti, niin puhuin niinku sen alkoholismista. Ja mä tiesin, niinku, että se pitäisi jossain vaiheessa niinku kysyä siltä, että miltä se, tietääkö se siitä tälleen näin. Ja mä menin, että se antoi mulle sen luvan. Ja mä muistan silloin, kun mä asuin vielä kotona. Mä tein stand-upia ja mä puhuin niistä, niin se sanoi mulle, että mun tulee, että sä oot tänään vissiin menossa keikalle. Se ei hirveästi tiennyt, niin kun sitä, silleen seurannut sitä. Ja sit sanoi, että mun tulee työkavereita tänään sinne sun keikalle, että jos on mahkuin, niin älä puhu niistä alkoholistijutuista. Ja se ekan kerran sanoi mulle noin, ja mä tajusin, niin kun, että se tietää. Niin kun yleensä äidit, vaikka ei niitä näkisi tai mitään, niin niillä on, ne tuntee oman poikansa kuitenkin. Se tiesi niin kun, oikeastaan täysin, mitä mä teen ja mistä mä puhun. Ja se oli helvetin hankala juttu, koska mulla oli siis stand-up-komikulla aina kuitenkin setti. Niin mulla oli niinku setti, mikä perustui siihen, että mutsi dokaa. Tai että on alkoholisti perheestä ja koko alku siinä. Mä sanoin äitille, että okei, vaan silleen jotenkin mä vähän paniikissa. Okei, että se tilanne meni sohi, mutta sitten ihan lavalla niin mä kerroin sen mun perussetin. Eikä se sanonut siitä mitään eikä mitään tälleen enää. Mutsi myöhemmin. Se on jäänyt mun mieleen, niin kuin, että tälleen näin. Mä muistaakseni ennen kuin se delas, mä kysyin sieltä, että onko sitä haitanut niin kuin se, miten niin kuin, paljon mä oon puhunut niin kuin henkilökohtaisia asioita hänestä ja perheestä ja historiasta, niin kyllä se mun mielestä näytti ihan vaan peukaloa. Sitten se kuoli. Do it, man! Mut noi on tommosia tosi ikäviä juttuja. Sitten kerran mä olin keikalla Tiksissä. Ja mun ei edes tarkoitus ollut kertoa niitä alkoholisti juttuja, mutta kun siellä oli joku muija siellä yleisössä kändissä, niin sit mun tuli, niinku, että mä oon tottunut, että mä oon kotosin alkoholisti perheestä. Että ne on just tollasia. Niinku. Mä en enää muista, mitä mulla oli niitä juttuja. Ihan vitsejä silloin. Ja sit siinä keikan jossain vaiheessa mä huomaan, että yleisössä istuu mun mutsi. Ja siinä keikan aikana mulla oli vielä jäljellä sitä keikkaa, ja mä olin silleen, niin kun mä hajosin ihan, ja mä vaan hehehehe, että miten paljon koomikko pystyy miettimään, kun se kertoo vanhoja rutiineja, niin ihan omia asioita, niin kun vaan. Niin mä olin, että ei vittu, että miten mä niin kun sit tämän keikan jälkeen, kun me tavataan, niin tälleen näin. Täällä on niin kun, mä esittelen kaikille, siellä oli paljon mun tuttuja, niin kun, se oli mun niin kun kotiteatterissa tälleen näin, teatterityyppejä, niin kun, niin, mä sitten joudun esittelemään, että se on mun äiti, josta mä äsken just puhuin, että se on ollut huono äiti, kun se on vetänyt viinaa. Niin heti kun mä näin sit mutsin sen keikan jälkeen, niin mä sanoin vaan, että kai sä tajuut, että nuo kaikki jutut on niin kärjistetty ja sen takia, että huumori toimii, niin jos kärjistää, että se oli vaan juu. Ja se otti sen vastaan, ja se otti sen vastaan sen kaiken, kun mä esittelin sitä sitten siellä ihmisille. Että noi on niin ikäviä tilanteet.
Mut et se oli niinku se oli mun valinta. Tai siis se ei se siis tai se on mun on ollut mun valinta ja mä oon myös kärsinyt siitä. Mm. Niin en mä sitä ainakaan nyt lopeta. Mut siis kuulostaa ihan vitu tarpeelliselta. Niin. Ja to musta on niinku ihan vitu inspiroivaa. Tuollaista tarvitaan maailmassa oikeasti, että ihmiset puhuu suoraan. Mä mietin, mulla on oma outo suhde itsellä. Niin kuin sille, että mä oon tavallaan, musta on tosi paljon semmoista diplomaattista perseennuolia, mutta sit mä oon myös tottunut siihen, että mä sitten ehkä teen sen silleen, että mä selitän jotain vaikka ajatuksia, joita mä käsittelen, jotka silleen menee jonnekin niin kuin normien ulkopuolelle, niin mun yksi keino mennä sinne, että mä pystyn käsittelemään niitä, on se, että mä kudon tavallaan tosi monimutkaisia tarinoita, missä mä selitän sen, että miksi mä käsittelen tätä asiaa, koska mun on niin vaikeeta vaan suoraan selittelemättä niin kuin käsitellä jotain härskeä juttuja. Mm. Tai mä teen jonkun verran sitä just sen takia, tai että mä saatan sanoa tosi tyhmiä asioita vaan sen takia, että mä rikkosin semmoista liiallista jotain itse tärkeyttä tai sellaista. Ah, okei. Okay. Ja mä koen just esimerkiksi sun tekemisissä tosi inspiroivaksi sen, että Mä näen jotenkin, miten hyvää se tekee, niin. että menee sinne. Et me tarvitaan älyllistä rehellisyyttä ja me tarvitaan sitä, että kaikki kivuliaatkin asioita voi käsitellä. Niin, aivan. Sitten se on myös vaikeaa, koska mä oon tavallaan tottunut siihen, että mä kirjoitan mun kokemuksista ja mun tunnemaailmasta ja tollaisista asioista tosi suoraan siinä mielessä, että mä just käsittelen tosi syvästi mua koskettavia asioita, mutta että miten pitää se balanssi siinä, että sit kun jollain tavalla haluaa suojella joitain läheisiä ihmisiä, että niiden ei tarvitsisi, mutta niin tuossa tavallaan toi mutsiuttu on jotenkin ihan tosi hurja. Joo, mutta kunhan kolikolla sitten, niinku, että kyllähän se ylirehellisyys tulee myös jostain, niinku, että se kolikon toinen puoli, että mikä se syy mun on olla myöskin, se kova tarve niinku, puhua kaikki auki heti julkisesti, näin nyt heti, mutta niinku, silleen, niin kuin jossain määrin jopa huolestuttavan paljon verrattuna esimerkiksi tyttöystävää, että se on ihan ihmeessä, että miksi mulla on tarve, niin kuin esimerkiksi omassa podcastissa aina puhuu niin henkilökohtaisesti. Niin se myös kyllä siellä niin kuin on, että se mun tausta on sitten kuitenkin ollut semmoinen vähän niin kuin kulissit kuntoa perhe, niin kuin, että ei sitä esimerkiksi sitä mutsin juomista niin kuin ikinä puhuttu, niin että joutu näyttelee. Ja sitten kun oli lupa, että ei tarvi enää, niin sitten niinku tekee kaikkensa, niinku, että ei tarvi yhtään ja vähän yli. Et mä muistan joskus silloin aikoina teininäkin bileissä, kun mä halusin saada pilluun, niin ei mulla ollut mitään semmoista, niinku, että mä yritän olla herrasmies. Vaan mä vedin itteni, tiedätkö, bileissä, no juuri tietenkin itteni alasti. Menin istuin jonkun muijan viereen, en aina, väli, ja silleen, tästä tää on. Että ota tää jätä, et kiinnostavaksi. Tää mulla on antaa, let's go. Et vähän semmoista, niin kuin, että okei, sä oot itsessä paljastaja. Mä sain nautintoa, enää en. Mä myönnän, että mä sain paljon nautintoa siinä, että mä paljastelin itteeni nuorempana. Siis kyllä nyt munasilla on kiva olla. Niin, niinpä. Mä dikkasin siitä reaktiosta, mitä se aiheuttaa. Mä aiheutan sen reaktion. Ja siis kukaan muu ei ole alasti. Ja mä tuun alasti olohuoneeseen, missä on myös tuntemattomia ihmisiä. Niin, no. Muistan aikana vittu. Ensimmäisiksi Sami Hedberg piti aikoina, ei enää, en tiedä enää, mutta semmoisia isoja uuden vuoden bileet, niin isoja, mihin tuli niin Sami tuntee ja se pyörii tuolla niin populaariviihteen huipulla, niin siinä tuli sitten julkiksi ja tälleen näin. Niin sitten siellä oli Vappupimi ja Vappupimi oli just breikannut jotenkin niissä juonnoissa. Sitten sen mukana tuli semmoinen muija lauma ja ne oli hyvin niin silleen edustettuna siellä, ja se oli ihan niin kuin, se hierarkia, niin kuin, että jos sä haluaisit mennä juttelemaan Vappupimielle, niin sun piti eka jutella niille sun kavereille, ja sitten ne esittelisit sulle Vappupimielle. Siis ihan tämmöistä, niin siis ihan leffa, että se tuommoista mafia, niin kuin, ihan vittu naurattava. Niin sitten minä ja Tomi Valamies, siinä samassa hotellin yläkerrassa oli sauna, niin mentiin suoraan alasti sinne, niin kuin, sinne juhliin. Ja vittu ne reaktiot, varsinkin siihen Vappupimian porukaan, kun ne pisti sille, ei vittu mitä. Ja me tullaan sille morjens! Niin kuin vedettiin sille. Ja se oli kyllä suurta nautintoa. Niin kuin hajottaa niitä kulisseja sille. Tuo tavallaan niin hämärää, kun itsellä on niin kuin aika paljon sellaisia sosiaalisia piirejä, joissa vaan niin kuin pystyy
spontaanisti ole alasti ilman, että se on kellekään mikään juttu. Niin. Ja niin kuin tuli mieleen tuosta, just, jos on ainoa alaston ihminen jossain, niin yksi festareilla, jossa mä olin vapaaehtoisena, niin yksi frendi oli siellä, just se on semmoinen niin kuin pienikokoinen, tosi palaskunnossa oleva jäbä. Mm. Niin se teki niin kuin töitä siellä alasti silleen, että se hakkasi kirveellä halkoja siellä. Ja olisiko se ollut keittiössä kanssa alasti ja jotain tällaista. Yeah. Mutta jotenkin, en mä tiedä, mä ymmärrän tavallaan paljon sitä, että miksi alastomuuteen liittyy niin paljon tabuja, mutta musta on tosi hyvä, että on sellaisia sosiaalisia ympäristöjä, joissa voi olla myös ilman, että se herättää mitään kauheaa. Se on tosi hyvä, joo. Ja mä ollaan apinoit kuitenkin. Niinpä. Kyllä se itsekin niin kuin mieluummin katsoo niin kuin tosi hyvää runkosta ihmistä. Mieluummin alasti, mutta sitten metsikin on ollut niin kuin sillä aina sellainen vitun laiha, niin jengi on sillä, että onko tuolla joku tauti? Että se on ollut vähän sellaista friikkiä. Että se on... Myöskin se, että on joutunut häpeänä oma ulkonäköönsä, kun on osallistunut myös ulkonäköpaineisiin. Joo, niin sitten yhtäkkiä kyllä. On silleen itseluottamus, että mä en välitä vittu mistä. Joo. Niin sitten se alastomus on tuntunut vielä tosi hyvältä. Joo, oikeastaan mä jaan toki. Mulla on ollut tosi terapeutista. Mulla on kanssa ollut niinku issu etsen kanssa, että on aina jotenkin kuikelo. Niin sit, niin. Se on tuntunut sika hyvältä, että mä oon vaan alasti, mä oon tällainen. Joo. Mun muna on tällainen. Mä oon nyt tullut tuolta kylmästä järvestä ja mun muna on vielä pienempi niin. Kuin mitä se olisi normaalisti. Aivan, kyllä, kyllä. Joo, kyllä sitä nyt, kun on vähän tutkinut tota, tai silleen, just, kun on rakentanut silleen itseänsä, niin tota, on kyllä tajunnut, niin kuin, että se ulkonäköpaine on vaikuttanut ihan käsittämättömän paljon, vaikka luuli, että ei ne muuhun vaikuta. Mm. Ja porno. Mm. Ihan käsittämättömän paljon. Ne ensimmäiset niin kuin kokemukset niin kuin seksistä niin kuin pikseliin. Niin. Mä muistan, Heurakas mä menin ekan kerran nettiin, se oli just ihan niin kuin altavista, oli niin kuin kovin hotti. Sitten mä olin siinä, että mä voin hakea ihan mitä vaan. Niin seksikuva oli, niin kuin mä muistan sen, mitä sitä. Sitten mä menin seuraavan kerran sen Heurakaan, niin sitten siihen oli tullut lappu, että ei saa katsoa seksikuvia. Et siitä asti, että sitten vaan katsottu sitä, mä oon kattonut pornoa. Sitten kun piti oikeasti jonkun oikein fyysisen naisen kanssa tehdä jotain, niin kyllä ei se kyllä ole terveellistä ollut aivolla. Raiskata nyt semmoisia kuvia, niin kuin, että minuutissa katsoo jotain kolme eri naista, mitä pannaan, niin se nyt on vaikuttanut vähän sille, muutenkin herkkä tyyppi. Niin kuin me kaikki ollaan. Mm. Joo, toi on tosi mielenkiintoista, miten... Siis myös niin kuin laajemminkin kuin pelkästään porno, jos miettii sitä, mitä meidän yhteiskunnassa suhtaudutaan runkkaukseen, niin että se on ollut niin pitkään tabu, että sit ollaan tavallaan menty semmoiseen toiseen äärilaitaan, että no, et runkkaaminen on vaan pelkästään positiivinen asia. Niin, aivan. Ja no, sitten on tietysti syntynyt kaikki nofap-ilmiöt ja vastaavat, mutta niin, ihan jos miettii sitä, että mitä miehenä ejakuloiminen aiheuttaa, niin kyllä musta tuntuu ainakin, että jos mä tuun liian usein, niin se vaikuttaa tosi voimakkaasti mun mielialoihin ja mun vireystilaan ja niin kuin inspiraation määrään ja tollaisiin juttuihin. Ja sit kun se on niinku semmoista kylmää tulemista, niinku, mitä se porno tekee, niin et se on vaan semmoista, niinku, että varsinkin nyt niin tietää, mikä siellä on se teollisuus taustalla ja ne ihmiskohtalot ja tälleen, niin sitten niinku, tää on vaan jotenkin tää. Ei runkkaaminen ole niinku väärin, mutta niinku tämä, että tästä tulee tämmöistä, niinku, tästä ei pitäisi tulla tämmöistä niinku häpeää. Mm. Niin, totta. Niin. Jotenkin, niin, noissa jutuissa vaan helposti mennään niin äärimmilleen, mutta sellaista se on, joita juttuja pitää hakea sille äärilaitojen kautta. Niin, ihmiset on semmoista, ne aina innostuu. joku uusi juttu tulee, joo. Sille kun LSDkin tuli, niinku, sitten ruvettiin... Niinku, keksittiin, nehän vuokrasi jonkun kartanon, missä ne vaan veti sitä happoa. Millbrook. Joo. Joo. Ja siis silleen, niin kuin, että mitä vittu teet, älkää vettäkö noin paljon. Niin kuin, nyt ihan vittu koko aika, ei vittu ihan sirkus. Mä katsoin sitä dokumenttia, niitähän on paljon. Niin, mutta vaan silleen, niin kuin, että mä vaan mietin, että vittu ihmisiä lähtee aina hanskasta. Aina vaan sitten, niin kuin, että joo. Psykedeliakaan varmaan kävi 60-luvulla aika paljon silleen, että se oli, tai 50- ja 60-luvulla, se oli vaan niin uusi, täydellisen uusi juttu meidän kulttuurissa. Mm. Se oli niin kuin jotain ihan muuta kuin mikä, mihin me oltiin totuttu. Mm. Ja sitten ei vaan ollut keinoja tavallaan käsitellä sitä sellaisella tavalla, tai että senhän takia se vastareaktiokin tuli, koska se höykytti niin saatanan paljon. Mm. Ja että jos olisi ollut,
jotain semmoista, että se kulttuuriperimä olisi ollut niin kuin jonkinlaista traditiota siitä, että miten psykedeelejä, minkälaisia ne vaikutukset on, miten niitä voi käyttää jotenkin rakentavasti, niin sitten se ei välttämättä olisi aiheuttanut semmoista vastareaktioa, mutta se on ihan totta. Se pitää niin kokea kantaa. Niin jos se loi niin kuin hippi, tai oli yksi pylväis niin kuin hippikulttuuri, mikä kuitenkin lopetti yksi raimista sodista, niin kyllä se, niin kuin se teki se aina aika hyvä. Mutta oli se varmaa, jos ajattelee, niinku, että joku tiedemies sanoo, että tämä on vitu hyvä, että kokeilkaa tätä. Ja sitten niinku, antaa tuommoisia niinku, näkökulmia omaa itteensä, niin ei mikään ihme, että lähti hanskasta. Niinku, villiä aikakautta kyllä. Niillä ei vaan ollut mitään, mihin reflektoida sitä, niin, mitä tässä tapahtuu. Niinpä. Se oli vaan täysin joku niinku, uusi frontier. Niin. Star Trekissä, kun mennään niinpä avaruuden äärilaidoille, niin tuossa niin oli joku ihan vitu mysteeri äärellä. Niinpä. Vähän niin kuin Chaplin näkee sitä leffaa aikaan kerran sillä, mikä vittu tää on! Ja omistaa silloin loppuelämänsä. Niin, aivan. Niinpä. Ja nyt kun Chaplin katsoisi TV:tä, on sillä, mitä vittu te teitte? Mikä vittu tää vappupimia on? Miten ne tyypit siellä seinällä? Just siellä, wow, ja vittu mitä paska! Mitä tapahtui? Aika. Mun piti aiemmin kysyä siitä, kun sä viittasit sun puolisoon, niin mitä vaaditaan, että seurustelee stand-up-koomikon kanssa? Onko jotain yhtäläisyyksiä stand-up-koomikkojen puolisoille? Mä en tiedä, mä en tunne niitä puolisoja niin paljon. Ei varmaan, kyllä kuitenkin ihmiset on ihmisiä. Mut varmaan semmoinen kuitenkin, että jaksaa ymmärtää sitä niin kuin prosessia. Niin kuin, että sehän raskasta niin kuin on. Tai se ei, ehkä se, jos sen hyväksyy, niin se ei ole raskasta, niin kuin, että se jatkuvan prosessin oleminen. Niin kuin, että koko ajan vasta matskua tulee ja niitä läpi kelaa ja totta kai sä testaat siihen kumppaniin. Ja, että se tietää jo semmoinen äänen sävyn, niin kuin, että milloin se on niin kuin, silleen, että niin kuin, ja sanoo tyyliin mulle, no niin me kirjoittaa ylös tai jotain. Niin kuin. Et, kyllä se varmaan senkin mielestä on ihan mielenkiintoista kuulla ne ihan raakileet niin keittiössä ja sitten tulla katsoa keikkoja ja silleen, että okei. Että semmoista, niin että sen pitää jaksa kuunnella vaan sitä ja sitä tuskan puhetta, mitä sitten on niin huonon keikan jälkeen, kun tulee, niin kuin, tulee keikalta ja silleen mullakin on niin iso ero, että mä tuun joku silleen, mä laitan takin naulajan silleen, no niin, tehdäänkö vielä jotain, että mä laitan takin naulajan, on keittiös hiljaa, niin sit se tietää, että se keikka meni huonosti. Sit se tulee, no, ja se, niin kun se oli se muija siellä yleensä. Oi, oi, oi. Kyllä mä voin kuvitella, että se vaatii jotain tiettyä kypsyyttä esimerkiksi, että pystyy olemaan sen kanssa, että toinen menee tosi noloille alueille. Kyllä semmoista, joo. Varmaan siihen sitten noin muut niinku, suhteet on kaatunutkin. Ei mun hirveästi niitä on, mutta yrityksiä on ollut paljon. Niinku, et ei vaan sitten, niinku, niin, että se just, että ei ole, miten mä, varmaan just se, niinku, että et lähde messiin siihen, niinku, ottaa sen jotenkin väärällä tavalla. Et jos sanoo, että keikka meni huonosti, niin sitten ottaa sen jotenkin silleen, samalla tavalla vastaa kuin, että olisi joku, tiedätkö, lemmikkieläin kuollut. Tai sille jotenkin väärällä, niin kuin semmoinen empatia sieltä tulee. Niin kuin, en mä osaa sitä selittää. Sehän on vaan sitten niin kuin kemiaa. Miten, no, jotkut tyypit vaan ärsyttää. Mutta joo, varmaan just se, niin kuin, että varmaan niinku, että rakentaa, onko se niinku rakentaa? Se jotenkin, rakkaushan on niinku, toi Alanko laulaa niinku ruma sana, että rakkaussana on jotenkin silleen, sehän on niin vitun laaja, ja sä heijastat siihen niinku sun koko kulttuurin ja sun menneisyyden, ja että mitä se tarkoittaa. Et mun mielestä niinku laajentuminen on aika hyvä sana silleen, että se ihminen laajentaa mua. Jos huoneessa on tulipalo, niin se osaa sanoa, että meidän lattialle makaa, että sä pystyt hengittämään siellä paremmin. Niin semmoista, niinku, mä oon kaivannut parisuhteesta. Ja ennen tätä mä en ole sitä kyllä oikeastaan saanut. No mun tulee mieleen, että yksi tärkeä juttu siitä, kun sä sanot, että sä et jotenkin osaa kuvaa sitä, että mistä siinä on kyse silloin, kun sä oot paskan jonkun epäonnistumisen jälkeen, niin varmaan yksi on just se, että meneekö se ihminen johonkin sellaiseen surkuttelumoodiin siinä, vai pystyykö se pysyä tavallaan omassa itsessään ja vakaana, jotta sä pystyt, että sulle tulee myös tilaa käsitellä sitä. Niin, aivan, kyllä. Joo.
Joo, väärä, joo, just noin se on. Se on jännä, se on varmaan osittain, että se ei ole pelkästään sillä, että minkälainen se toinen ihminen on, vaan että minkälainen tämä kemia on. Että niinpä. Joku toisen ihmisen kanssa joku ihminen saattaisi natsaa paremmin sen kuin sun kanssa. Tai... Niin, täsmälleen, no ihan se, jääpä tietä. Katumuusikkona jääpä tietä. Onko sun siis puolisen? Joo, ja sen kanssa tuntuu just, että natsaa tosi hyvin toi, että me osataan olla toisilleen. Meillä on kummallakin tilaa mennä paskaksi silloin, kun se on tarpeen. Kyllä. Parisuhteessa on myös niinku kasvua koko ajan, molemmat kasvaa. Ja sitten niinku, välillä kasvataan erikseen, että sen takia se ero ei, niinku, että lähtökohtaisesti jos pelätään sitä eroa hirveästi, niin siinä ollaan niinku väärillä. Et se laajentuminen tarkoittaisi just sitä, että jos se toinen niinku tuntuu, että se ei niinku enää niinku ole mukana sen niinku maailmassa, niin sittenhän sen niinku kumppanin pitäisi auttaa pakkaa sun laukut. Sitähän se rakkaus niinku sit olisi. Se olisi niinku ehkä sitä rakkautta, mistä mä niinku, niinku sitten semmoinen, totta kai tuntele ei voi mitään, mutta et mäkin tunnen pariskuntia ja mun omat vanhemmat, kun ne erosivat, niin ne halusivat koko loppuelämän tehdä toiselleen niinku vaikeuksia. Niin siinä on kyllä jotain tosi lähtökohtaisesti sairasta. Että jos joku ihminen ei halua olla sunkaan ja se ilmoittaa siitä, niin se on vitu hyvä, että se ilmoittaa. Ja just nyt, eikä 20 vuoden päästä. Niin kuin, että anna sen mennä. Mulla on ollut kyllä niin kuin rakkaudellisia eroja. Semmoisia, missä olisi tuntunut sille, että vittu, tämä tuntuu paskalta, mutta kumpikin voi luottaa siihen, että se tapahtuu oikea asia. Ja voi niin kuin tukea toista, vaikka tuntikin, että pitää päästä etäälle. Niin. Mulla ei ole hirveästi kyllä tyttöystäviä ollut. Semmoisia pidempi. 2-3. 2 edellistä oli kyllä ihan niin kuin, olisi pitänyt vaan aikaisemmin lähteä menemään. Sen mun eksän niin kuin, muistan, mä sanoin, että mä haluan eroa. Se alkoi itkeä niin paljon. Niin mä sanoin, no katsotaan sitten vielä. Ja samaan aikaan, kun mä sanoin sen, niin mun aivot oli silleen, tyhmä! Mutta se vaan tuntui, kun se oli siinä kylppärin lattialla, eikä saanut henkeä, niin mä olin silleen, no katsotaan! Vittu. Yksi juttu, mitä meidän kulttuurissa ei opeteta kunnolla, on kieltäytyminen. Niin. Ja kieltäytymisen vastaanottaminen. Niinpä. Aivan. Ei. Niin loukkaannutaan, otetaan itseensä. Niinpä. Niin, tai sitten se on sellainen asenteellinen ei. Sellainen ei viitus. Niinpä. Se olisi kyllä hyvä opetella, sanoa ei. Mullakin on ollut siitä... Mäkin olen tehnyt paljon improa ja ollut improkursseja, missä aina opetellaan niin sitä, että täytyy sanoa joo, niin kohtaus jatkuu, niin se on vähän jäänyt päälle. Toisaalta se on vienyt mua ihan ihmeellisiä tilanteessa, mistä on sitten tullut matskua. Et kyllä mä tykkään siitä, että lähtee ja innostuu ja tekee. Mutta kyllä mäkin huomaan sen, että on liian harvoin sanoa ei. Tämä ei ollut semmoinen se podcast. Mutta joo, sä oot ihan oikeassa siinkin. Olisi kyllä... Hyvä nähdä sinut jo näin päivänä, kun joku sketsi tuosta ei-asiasta. Niin. Mä uskon, että se saisi revittyä siitä aika hyvin. Niin, mies, joka ei osaa sanoa, ei. Sitten jos sä kerran se sanoo, se harjoittelee, että se on joku ihan väärä. Niin, ihan hyvä idea. Kun puhutaan näistä perhejutuista, niin oot sä ollut nyt vuoden isukki vai puolitoista vuotta vai mitä? Puolitoista vuotta? Joo. Onko sinulla itse lapsi? Ei vielä. Sä oot harjoitellut. Kyllä mä luulin, että niitä tulee vittu. Sä oot puhunut siitä kierruka feilaamisesta. Se on aiheuttanut vähän sellaista. Niin. Kyllä se, joo. Kierrukka voi pettää. Kaikki voi pettää. Se voi muuttua tomuksi niin kuin sullakin. Niin, aivan. Joo. Niin. Joo, sehän on siis, joo. Se on niinku yksi mykistävä juttu kyllä ollut. Elämässä on varmaan niinku 3 semmoista. Niinku tapahtumaan tai mitä ruvennut. Stand-upin tekeminen oli yksi semmoinen, että on tullut uusi luku. Sitten on varmaan se, että antautui sille stand-upille sille, että jätti koulun kesken. Se oli yksi. Ehkä niin isoja, mutta eri tavalla tuskallisempi. Sitten on varmaan psykedeelin käyttö ja sitten tyttöystävän tapaaminen, psykedeelin käyttö ja lapsi. Ne on ihan selvästi laittanut niinku uudet luvut. Silleen niinku, että on niinku jatkuva kasvu ja sitten on niinku harppauksia. Silleen niinku, että rytti se.
Mitä käydä vessa? Jes, mä pääsen puhumaan yksinäni. Mistä nyt? Todellakin jatketaan. Huhhuh, tuo kierrukka juttu. Se on jotenkin niin jännä, että Joni on siis kertonut siitä, että lapsi tuli yllättäen. Lapsi tuli ikään kuin kierrukan läpi. Miten niin kuin elämässä on vaan asioita, jotka ei kysele. Että on juttu, joita ei vaan mitenkään pysty kontrolloimaan. No okei, totta kai meidän maailmassa on olemassa myös sellaisia asioita kuin vaikka abortti. Että ihmiset pystyy sillä tavalla niin kuin muuttaa olosuhteita, joissa tapahtuu jotain tuollaista täysin yllättävää. Mutta sitten tavallaan, jos sille heittäytyy vaan, että no nyt tämä homma meni näin. Että oli, se kierrukka oli siellä sitä varten, että tämä tapahtuisi, mutta sitten se kuitenkin tapahtui. Jotenkin mun mielestä se on vitun kiehtovaa, että elämä tarjosi asia mahiksi, että sitten pystyy heittäytyy tuollaisiin juttuihin. Vähän kuin mä pystyn nyt heittäytyä tähän monologin pitämiseen tässä. Tämä oli ehkä enemmän odotettavissa kuin se, että kierrukka pettää. Mutta Joni palaa takaisin ehkä kertomaan kierrukan pettämisen seurauksista. Se on vaan jännä, tietysti. Mäkin olen kuitenkin aina silleen ollut silleen, että mä en mä halunnut lasta, just sen takia, että mun duuni on niin epävakaa. Ja mä mieluummin uhraan niin kuin se, että mä elän lapsettoman elämän, kun ei joudu menemään päivätöihin tai jotain. Että se on ollut epävarma. Et mä en olisi ikin pystynyt tekemään sitä päätöstä, niin kuin, että mä nyt vittu tehdään lapsi. Niin ikinä. Paljon pelkoja vielä, pystyks mä siihen. Mutta sit kun se tuli vahingossa, kierrukka petti tälleen. Ja sitten oli kyllä ollut puhetta, mutta ei vielä niinku vuosikausiin. Niin se pakotti sen tilanteeseen ja sitten vaan, niinku, että onneksi tapahtui niin, että mitään vastitko itse kokee, niin vastietä. Niinku, että sen se lapsi on, niinku, että kaikki ne mielikuvat siitä, että minkälaista se sitten on, niin on niinku romuttunut ihan täysin. Ja mitä se aiheuttaa, niin niinku, ei, se on niin eri tarina sitten, kun on niinku jälkeläinen. Tunteet. Se mitä siitä ei ehkä puhuta, varmaan sitten semmoiselle ihmiselle, jolle mäkin olen siitä vapaudesta puhunut, että se on ollut tärkeä, niin että se oli vähän rankempaa se prosessi niin kuin tulla isäksi, kuin mitä siitä puhutaan tai niin kuin, mitä mä olisin ajatellut, mitä tunteita se herättää. Niin kuin, että se oli kyllä siinä melkein lähti lataamaan silleen, niin kuin, varsinkin se viikko. Se oli ensimmäinen asia, mistä ei niin kuin, ollut mitään paluuta. Niin, että kaikki muut jättää koulun kesken, niin mä menen uudestaan. Huono keikka, niin mä teen paremmin. Tai jotain. Niin, se oli se, että tässä nyt sit ollaan. Ja mä muistan, että mun piti niin kuin, prosessoida niin kuin, tosi niin kuin, nopeassa aikataulussa ne mun omat ongelmat läpi, että mä olin niin kuin, kykeneväinen rakastaa. Niin, se oli semmoista, niin kuin, että ja siihen, mä luulen, että siihen jotkut hormonit auttoi, koska se oli semmoista asioiden käsittelyä, niin mä vaan istuin autossa ja oli silleen, niin kuin paransin itseään, niin kuin joku vitu kyborgi. Se oli niin kuin ihan käsittämätöntä. Ja sitten siitä ei puhuta, niin kuin, että ei kannata olla huolissaan, että se niin kuin suhde siihen lapseen tulee pikkuhiljaa, eikä silleen, niin kuin, että isänä sehän on ihan shokki. Ja mähän lähdin Bauhausiin. Tiedätkö, silleen, mä en ole mikään remonttia. Ja se eka viikko, niin mä sanoin mun tyttöystävällä, että mun pitää päästä Bauhausiin. Ja mä rupesin asentaa kaikki verhoja ja kaikkea. Mä pistin kämpän niin kuin tip-top. Ja mä olin siellä Bauhausissa vittu niillä isoilla kujilla. Ja kävelin ja tutkin, mitä mä voisin ostaa. Mikä auttaisi meidän arkea? Tarvitsi jotain niin kuin. Se oli jo älytöntä. Ja ne varmaan ne yksinäiset äijät siellä Bauhausin käytävillä on siis samasta jamasta, niin kuin, joille se jää vähän pidemmäksi aikaa ja jotkut on niin kuin, just tullut isäksi tai jotain. Niin kuin. Me vaan katsottiin toisiamme sille käytävien miehet. Niin tällainen hyvin kapitalistinen länsimaalainen tapa tulla isäksi, vittu, rupeaa ostaa tavaraa. Mutta jännä juttu kyllä. Et huhuh, et niin. Toivottavasti vahinko käy. Kyllä mä oon sitä mieltä. Niin kuin, että lapset on täällä opettamassa meitä. Se on mieletön saada semmoista, niin kuin, just niin kuin puhuit siitä, että niin kuin rakkauden, että eri tapoja rakastaa, niin että sekin kirjo sitten, niin kuin, että on niin kuin semmoinen
parisuuden rakkaus ja sitten joku rakkaus lapseen, niin on niin erilaista. Niin vähän sekoittuu niin kuin samoin. Silleen, että jos siinä rakkauden tunteessa on problematiikkaa, jos siihen sekoittuu viha tälleen näin, niin sitten se kyllä näkyy siinä muuskin. Niin kuin, että sehän siinä just karu on, niin kuin, että joutuu ottaa niitä tunteet vastaan sellaisena, kun tulee, niin kuin, että rakastaa. Sitten niin sit sieltä tulee tämä vihaakin silleen, että mikä vittu tämä nyt on. Hurjaa, jos niin kuin keskenkasvuiset tekee lapsia, joka pystyy niin kuin kontrolloimaan niitä tunteita, niin huhuh. No sitten tulee näitä vittu pakastinvauvoja. Pakastinvauvoja? Niin kuin siellä Oulussa Lestadiolla ne pisti niitä vauvoja pakkaseen. Toi niinku, just toi mitä sä kuvaat tossa, että tekee meille lähteä Bauhausiin ja hoitaa niinku olosuhteet kuntoon, niin toi just liittyy jotenkin siihen, että miten vanhemmuus näyttää tekevän sitä, että kasvaa esimerkiksi pojasta mieheksi. Ja se niinku, mitä, minkä mä mielen, että mistä aikuisuudessa on kyse, jos jostain, niin aikuisuudessa on kyse jotenkin siitä, että ottaa kannettavakseen vastuut muistakin asioista kuin omasta itsestä. Ja mä huomaan itsekin sen, että miten paljon se on muovannut mua, että mä oon, vaikka ei ole vielä jälkikasvua, niin mulla on vakaa parisuhde ja musta tuntuu, että mä haluan rakentaa hyviä puitteita sille, että me voidaan olla perhe. Niin ja mäkin ajattelin joo. Ja miten se muuttaa omaa arvomaailmaa. Se on jotenkin, toi on jännä, kun sä puhuit just siitä, että miten lapsen saaminen ja sun puolisoon tutustuminen ja psykedeelit ja sit sun uravalinta, että ne on niin kaikki samassa nipussa, niin että tuntuu justi, että toi on tosi vitun psykedeelistä, miten oma arvomaailma muovautuu elämän kokemusten myötä. Joo, niinpä. Ja miten kulttuuri vaikuttaa meihin. Niin että ei ole hulluja ihmisiä, vaan niin kulttuurista sekaisin olevat tyyppejä. Niin tekee mieli väittää vastaan tuohon, että ei ole hulluja ihmisiä. Kyllä mä luulen, että jollain vaan reistaa silleen ja kulttuurista riippumattakin. Mutta kyllä se, mikä niinku aiheuttaa sitä reistausta, niin tosi paljon liittyy siihen, että millainen kulttuuri meillä on. Kyllä hyvin paljon. Siis silleen, kyllä niinku, jos ajattelet, että jos antiikin Roomassa niinku perheet meni tsiikaa, kun kristittyjä syötettiin leijonille. Siellä oli lapset, jotka kysyivät, niinku, että isi, voidaanko me tulla ensi viikollakin käymään? Niin isi oli silleen, no joo, jos te olette kunnolla. Niin kuin meidän katsottuna niin koko perhe on ihan vittu sekopää. Ne oli vaan altistunut siihen niin kuin kulttuuriin. Mutta joo, onkohan aivokemiat, niin kuin aivot sairastuu. Mutta kyllä niin kuin lähtökohtaisesti kyllä mä oon sitä mieltä, että kulttuuri muovaa niin kuin erittäin voimakkaasti. Niin kulttuuri kuitenkin ne olosuhteet, joissa ne yksilöt syntyy. Ei mitään yksilöt synny missään muualla kuin niin ympäristöissä. Ja varmaan koko se ajatus, mikä yksilö on, niin kuin niin kuin, ja mitä sen pitäisi tehdä ja olla. Niin. Niin. Mä joskus mietin sitä, että me ollaan niin kuin yllättä, vaikka me ollaan niin kuin saastutettu koko planeetta. Ja sille tulevaisuus, no tälleen niin kuin, on ainakin erittäin ison niin kuin globaalin muutoksen edessä. Silti jotenkin uskomattoman pitkälle niin kuin ihmisrotu on päässyt. Että sitä hyvyyttä on niinku, sitä on helvetisti. Ja semmoinen varmaan joku niinku, mä en tiedä tässä niin paljon, mun yksi kaveri on tutustunut tätä vähän enemmän niinku semmoinen kollektiivinen mieli, että aina kun maailmassa tapahtuu jotain pahaa, niin semmoiset elektronit liikkuu, millä ne tutkii sitä, niin tiettyyn suuntaan, niin, että se kollektiivinen ajattelu niinku vaikuttaa siihen, niinku, jos tulee tieto jostain terroristi-iskusta tälleen näin, niin ne värähtelee ne. Semmoinen dokkari kuin I Am, mikä on semmoisen yhden amerikkalaisen komedian ohjaajan, sen jälkeen kun se valaistui, niin sen tekemä dokkari siitä, niin siinä testaa sitä juttua niin jogurtilla. Niin kuin, että ne pistää jogurttiin niin kuin elektroanalyysiä semmoista, mä en tiedä, anturit. Ja sitten kun se antoi niin kuin vihan tulla, niin se niin kuin jogurtti reagoi. Ja eri tavalla. Vihaa sun jogurttiin. Niin, ja sitten niin semmoinen kauhuleffakin on kuin tappajajugurtti, että ehkä se on sitten se. Mutta silleen, tämä on niinku olemassa tämmöinen myös, mikä myös, niinku, että jos ihmiset kollektiivisesti ajattelee kulttuurin takia jotenkin ja joistain jotain, niin se myös vaikuttaa meihin siihen, minkälainen ihmiskunta me ollaan. Ja kyllä tuollaiset jutut vaataan, että meidän välillä kulkee niin paljon kaikkia sellaisia meihin vaikuttavia signaaleja, joiden mekanismeja me ei vaan tiedetä.
Jos ihmiset saa jonkun suuremman tietoisuuden jossain vaiheessa, ne varmaan rupeaa hämmästyä siihen, että kuinka paljon meitä ihmisiä jo kuitenkin johdateltiin. Niin kuin ihan yksilötasollakin. Että johdatuksia on niin kuin, että sua yritetään viedä koko ajan johonkin niin kuin oikeaan suuntaan, jos sä oot vaan herkillä ja kuuntelet. Puhut sä nyt niin kuin sellaisesta nimenomaan jostain positiivisesta johdatuksesta? Joo. Kyllä niin kuin pahuuttakin on, mutta ei, se niin kuin, ei ole mitään hyvää ja pahan taistelua mun mielestä. Ei hyvä taistele. Et kyllä niin kuin se, siis rakkauden voima. Kyllä mä uskon, että sitä, niin kuin, sitä meihin yritetään eri tavalla koko ajan niin kuin valjastaa kaikilla eri keinoilla. Mistä siinä on susta kyse? No se on niin kuin sitä itse elämää. Se on sitten Jumala, minkä taas niin kuin kulttuurin takia ihmiset saa niin kuin siitä kaikennäköisiä mielikuvia, että mitä se sitten on. Mutta se on semmoinen, niin kuin, se on se kundalini energia, joka yrittää meidät niin kuin jotenkin päästä läpi johonkin maaliin. Tai sitten ei mihinkään, mutta niin kuin luoda mahdollisimman paljon elämää. Itse elämä on se, mitä se yrittää tehdä ja mitä se luo. Ja siihen meidät yrittää johdattaa niin kuin koko ajan. Me luotaisiin niin kuin enemmän mahdollisuuksia sille ja parempaa. Yrittäisiin tehdä maailmassa parempi. Silloin kun mä olin ajavaskohöyryissä siellä mun Pohjois-Perun mökissä, niin tai en itse asiassa siellä, mutta sitten kuitenkin siellä Amazonin alueella, niin mä niin kuin näitä kaikki asioita siinä sitten sen samanikin kanssa juteltiin tälleen, ja sitten niin kuin, et mistä sen sitten tietää, niin kuin mikä on totta, mihin pystyy luottaa, niin sitten siellä tuli niin kuin käsky niin kuin sille kuunnella sitä sydäntä, eli rinnan kautta, niin kuin, että siellä se vastaus, siellä on totuus. Ja varsinkin, jos me tälleen individualistisesti ajatellaan niin täällä länsimaissa silleen, niin aika paljon niin kuin ration kautta ja pään kautta, niin ei mikä ihme menee aika helposti harhaan. Toinen puoli tuohon on taas se, että ihmiset tekee ihan vitun järkyttäviä asioita toisilleen silleen, että ne kokee, että minä seuraan sydämeni ja ääntä. Tietysti on totta, joo. Yksi mun mielestä aika hyvä tähän liittyen, niin mun suuresti diggailema psykologi Jordan Peterson puhui siitä, että yksi hyvä pyrkimys elämässä on sellainen, että kun sä pelaat jatkuvasti ihmisten kanssa erilaisia pelejä, ihan nyt siis positiivisessa mielessä pelejä, että on kaikenlaisia leikkejä, mitä me leikitään yhdessä, niin että tavoitteena olisi elää sellaista elämää, että kun sä pelaat ihmisten kanssa yhdessä, niin että sä pelaat sellaisella tavalla, että vaikka sä voittasit niitä pelejä tai olisit jossain peleissä parempi kuin toiset, niin sä pelaat sellaisella tavalla, että sut kutsutaan vasta edeskin pelaa niitä pelejä, että sua kutsutaan niin kuin pelaa mahdollisimman paljon erilaisia pelejä erilaisten ihmisten kanssa. Niin mun mielestä tuossa on jotain tavallaan ituu siinä, että miten pystyy tunnistamaan sen. Että kyllä mä näen, että samalla tavalla kuin on jossain mielessä silleen, että ihmiset ei kuuntele välttämättä jotain sisintä, mitä se sitten meinaakaan, niin samaan tapaan mun mielestä on myös totta, että ihmiset kuuntelee liikaa sitä ja siitä seuraa se, että me tehdään meidän emootioiden pohjalta ratkaisuja, jotka on ihan perseestä. Että tavallaan, että jonkinlainen balanssi. Tai että tuossa tavallaan täytyy jatkuvasti hakea jotain tietynlaista balanssia, että ne voi informoida toisiaan. Mutta on jännä juttu, kyllä mä tunnen tuonne. Niin puhutko sä niinku sit järjestä vai niinku? Niin jep. Niin totta kai, sehän on sit niinku, sitähän sitä vetäisi ihan niinku tuo seiskasakrassa niinku ihan Jeesuksena paljon jaloja, että puhuisi vaan outoja eikä saisi mitään aikaiseksi. Niinku että joo, niinku Jing ja Yang, keskellä on Tao, missä se tasapaino olisi. Mutta kyllä mä väitän, niinku, että kyllä varsinkin se kulttuuri, mistä mä tuun ja mitä mulla on niinku koulussa opetettu, niin on ollut aivan liian paljon, varsinkin sinne vasempaan aivoon niin kohdistuvaa tietoa ja dataa, mitä on hakattu. Et mitä pitäisi tehdä ja olla. Niin aika paljon kyse on siitäkin, että me ei osata tunnistaa, mitä meidän sisällä tapahtuu. Niin. Että tavallaan, että se, että kun sanot niinku joku kliseinen fraasi, että kuuntele sun sydämen ääntä, mutta ihan vaikka jotain meditaatioharjoitusta kun tekee, niin on niin kuin selvää, että tuolla kehossa tapahtuu kaikenlaisia juttuja, niin kuin fyysisiä juttuja, jotka vaikuttaa esimerkiksi meidän tunnetiloihin. Mm. Että joku niin kuin ahdistustila, siihen liittyy fyysistä sydämen tykytystä. Joku sellainen, että susta tuntuu emotionaalisesti vaikealta puhua jossain tilanteessa, niin tässä kurkun alueella tuntuu usein semmoinen joku vitun niin kuin fyysinen ahdistus tai ahtaus tai tuolla. Niin tollaisia juttuja olisi syytä niin kuin opettaa. Niin olisi enemmän. Kyllä. Joo, elämänhallinta niin kuin semmoinen niin kuin ihan perustyökalu, niin kuin, millä sä pystyt ylläpitämään itsesi ja laajentaa itsesi haluamallaan tavalla. Niin, siis se on lokerointia.
Mutta ei onhan, siis koulusta on tietenkin hyviäkin juttuja, mutta noi olisi se, niin kuin, mitä mä lähtisin ehkä sitten muuttaa, jos olisin vallassa diktaattorina. Se on kanssa jännä, kun jotkut puhuu siitä, että nykyisessä meidän yhteiskunnallisessa ilmapiirissä on tosi paljon niin kuin valtaa sillä, että ne, joilla on voimakkain tunne, saa määritellä, että miten muiden pitäisi käyttäytyä. Ja tossakin niin kuin tavallaan näkee sen, että miten tärkeää on opetella niitä tunnetaitoja. Mä mietin just katusoittaisi esimerkiksi, kun tulee jotain satunnaista vittuilua, niin kun ne tunteet kuohahtaa, niin miten hyödylliseltä se tuntuu havainnoida, että no vittu, nyt kuohahti tunteet, että okei, mun ei tarvi heti operoida nyt tätä tilannetta niiden tunteiden pohjalta. Mä voin vaan vetää henkeä, mun ei tarvi vastata sille vittuilijalle mitään, paitsi jos tulee joku tosi naseva läppä, niin se voi heittää ottaa pataa. Niin, niin. Ja sitten tavallaan sen kautta, kun ei ota sitä omaa tunnettaan niin tosissaan, niin sitten muuttuu helpommaksi hahmottaa myös se, että sillä vittuilijalla on joku emotionaalinen pohja, mikä ajoi sen vittuilee. Totta. Niin, tuommoinen buddhalainen näkemys, että meillä on yhteinen vihollinen. Miksi on noin vihainen? Meillä on niinku, meidän pitää selvittää, mistä se viha tulee. Taidekasvatus olisi kyllä semmoista, niinku Tikkurilassa mä olin kyllä onnekas, että siihen tuli se, niinku, mä en todellakaan mikään lukutyyppi enkä tällainen, mutta siihen avattiin, niinku, kun mä olin pieni, niin helvetin iso ja hyvä kirjasto, Tikkurilan kirjasto. Ja sit tuli sit niinku mun ostari, niinku, että se oli se, missä mä hengasin ja niinku sekoilin ja vedin ekat kännit yli ja niinku silleen katsoin pornoa netistä. Et siellä, ja sit siellä oli kaiken näköistä tapahtumaa ja jotain luentoja välillä ja sit siellä oli sitä kirjallisuutta ja sit niinku, et, niinku, ja välillä tauluja seinillä. Ne rupes huomaan, niinku, että niinku, et jos katsoo tämän tauluun, niin se opettaa mua jotain semmoisella tavalla, mitä tämä koulu nyt ei pysty opettamaan. Niin että mä sain sen mun murrosiaan niinku hajotettu siihen taiteeseen, että mun ei tarvinnut niinku sen enempää niinku sekoilla. Mä sitten menin niinku jonnekin niinku ja tsiikasin jotain vaikka kuvataidet, mistä mä en vieläkään tajua yhtään mitään. Mutta se on niinku jelpannut, niinku, että semmoista olisi, niinku, jos taidekasvatusta olisi enemmän, niin mä en usko, että siihen Tikkurilla asemaan oltaisiin rakennettu niin vitu iso asema. Tai siis niinku niin vitu ruma. Et miten se on mennyt läpi, että semmoinen Mordori, tiedätkö sä, muuri on siinä. Niinku, se on ihan vitu hirveä. Mitä vielä niinku tähän niinku vuonna 2017 avataan noin vitun hirveä rakennus? Ja se ei ole vaan siitä kiinni, niinku, että ei ole rahaa, vaan siellä joku, joka on tehnyt sen päätöksen, ei ole tajunnut mitään estetiikasta. Mulla tuli mieleen tosta, niinku, että mitä Sauron sai läpi sen vitun Mordorin rakentamisen. Tuo on hauska, että sä alat puhua tosta yhteydestä, koska mun puoliso just eilen sanoi, että sä olet siikannut Sormusten herra kakkosen pikkuproidisekkaan ja miettinyt sitä, että miten se vertautuu johonkin teolliseen sivilisaatioon, kapitalismin huonoimpiin puoliin, että niin. Mordor on sellainen helvetin pätsi, missä niin. Taotaan vaan, käytetään ihan vitusti resursseja siihen, että voidaan teurastaa ihmisiä. Niin, aivan, niinpä. Mitä se Sauron, niin kuin, se on varmaan luvannut niille vaan sille, että no, te saatte massia pilluun. Niin. Sitä samaa, mitä luvattiin suomalaisille, että jos ne lähtee metsästä toimistoon töihin, saatte autoja pilluun. Kuinka kävi? Ei tullut kumpaakaan. Joo, mutta noihän on siis, eihän, niinku, mulla, siis tämähän on ihan käsittämätöntä jotenkin, miten hyvin menee. Et mä oon joku saatana koomikko ja mulla on niinku, perhe ja auto, minkä mä jätin tuonne maksulliseen parkkiin. Niinku, asiat ei ole ikinä ollut näin hyvin. Meillä on vittu netti joka puolella, tämä on vaan outoa. Tämä on niinku, että tässä joutuu jotenkin ihan... Jotenkin kärsimys on kuitenkin kollektiivista, kuitenkin yhteinen pieni pallo, missä me ollaan täällä ihan sekaisin ja kukaan ei oikeasti tiedä, mitä pitäisi tehdä. Ja sitten jossain niin on jotain vittu lapsiorjia, jotka tekee suklaa tästä. Mulla on niin ostanut Skidille suklaakalenteri, niin tämä jotenkin, tämä ei niin saisi olla näin. Mutta mitä mä pystyn niin pitämään itteni niin toimintakykyisenä, en ajatella asiaa liikaa, mutta kuitenkin yrittää niin kuin käytännön tasolla tehdä jotain semmoista, missä olisi enemmän järkeä, mistä edes jäisi joku semmoinen printti, niin kuin, että se vaikuttaisi tähän kollektiiviseen tietoisuuteen. Niin kuin, että täällä on vittu yksi yksinäinen, joka kierrättää. Ja siis se, että puhuu asioista, niin. Jotka tuntuu tärkeältä. Niin. Ja puhuu esimerkiksi, musta tärkeimpi juttu, mitä voi tehdä, on puhua pimeydestä. Siitä, mikä meidän sisällä on oikeasti. Niin, me ollaan niin vitu etuoikeutettu kumpikin, että meillä on mahis, esimerkiksi me kumpikin voidaan tehdä podcastia. Niinpä. Me saadaan niin käyttää meidän aikaa siihen, että me jauhetaan jotain meidän ajatuksia ja sitten potentiaalisesti jotain vielä kiinnostaa kuunnella sitä. Niin. Ja se, että miten etuoikeutettu ja onnekkaat me ollaan vaikka siinä, että meille on sattunut
siunaantuu tällainen asenne kärsimykseen, kun on. Sekin on olosuhteiden seurausta. Kyllä. Että me kumpikin suhtaudutaan elämän pimeisiin puolisille, että nämä on tarpeellisia ja näiden kanssa täytyy diilaa. Niin, ei mikään ihme, että moni ihminen on niinku sekaisin ja niinku pelkää sitä, niinku, että kaikki tulee muuttua, koska nyt se paine siihen muuttumiseen on niinku tosi iso. Ja ne, jotka haluaa pitää asiat ennallaan, niin on kyllä varmaan natisia liitoksista. Niinku, että. Onko sinulla maailman tuskaa ollut? No, ihan vitusti. Onko sinulla vielä sitä? No. Joo. Mutta sitten on myös niin paljon jotenkin ekstaattisia asioita omassa elämässä, että se on ihan ok balanssissa. Mutta siis kyllä mä hajoilen. Kyllä mä itken niin kuin usein sitä, että mikä ikäni miten paljon... 3-3. Joo. Kyllä mä itken usein sitä, että miten paljon maailmassa vaan on satuttavia asioita ja asioita, jotka tuntuu vaan jotenkin moraalisesti väärältä. Ja silleen musta tuntuu, että se on yksi mun roolikin, että mulla on riittävän hyvin asiat omassa elämässä, jotta mä voin kantaa jotain tollaista. Kyllä musta tuntuu, että maailman tuska sopivassa määrin on liikuttava voima, mutta se vaatii sen, että on tarpeeksi niitä positiivisia juttuja, hyvää jengiä omassa elämässä ja tolleen, että pystyy kantaa sitä. Että kyllä mä näen myös sen, että jotkut ihmiset musartuu sen alle silleen, että se ei ole enää liikuttava voima. Niin, se huoli on semmoinen, mikä tuhoaa. Sitä ei niinku vois, sitä ei niinku oikein. Se ei niinku johda mihinkään, että on huolissaan. Se, mikä maailmantusko tuo, niin semmoisen kyseenalaistamisen niin kuin taidon, niin kuin, että on kyky nähdä paskan läpi. Tajuu, niin kuin, että ei tähän niin kuin, tavallaan, mihin meidät ohjataan ja koulutetaan ja tämä näkemys, niin tämä on niin kuin, just tämmöinen vähän aikaisesti yliopistossa joku tohtori teki, vai proffa, noin kuitenkin joku tyyppisiä, niin jo aika korkein niin teki niin kuin, väikkärin. Eikö, niin, no, kuitenkin. Niin, että yliopistossakin niin se puhaltaa siihen samaan niin kuin markkinapussien hiilokseen, niin kuin, että kaikki, jotka sieltä valmistuu, niin tavalla tai toisella vaan kiihdyttää niin kuin ilmastonmuutosta ja kaikkea tämmöistä. Että ne on mukana siinä. Niin kuin. Että niin kuin, ei tässä niin kuin silleen, että onhan tässä niin kuin, juna on tulossa, me ollaan raiteilla ja kukaan ei tee yhtään mitään. Paitsi ei se pidä paikkansa, että kukaan ei tee yhtään mitään, mutta se on niin vitun hidas. Niin, aivan. Niin, siltä se tuntuu, että kukaan ei tee mitään. Mulla on ainakin sellainen, toisaalta sellainen joku luottamus siihen, että mä näen, että hyviä muutosvirtauksia on olemassa ja että niihin voi osallistua. Niin se antaa jollain tavalla luottamusta, että vaikka mä myös niin olen tavallaan aika syvästi hyväksynyt sen, että tiedätkö, se voi olla, että seuraavan 100 vuoden aikana meidän sivilisaatio vaan romahtaa, että me ei oikeasti selviydytä näistä jutuista, mutta mä en voi tietää sitä, ja mä tiedän, että on hyviä projekteja, jos mä voin olla messissä. Ja mietin tuota osallistumisjuttua. Viimeis, kun mä sain sieniä, niin yksi semmoinen asia, joka jotenkin iskostui tosi syvälle, on, että miten tärkeimpiä asioita ihmisen elämässä on mahdollisuus osallistua. Se, että miksi meillä on niin paljon ihmisiä, jotka voi ihan vitu huonosti, niin niillä ei ole mitään järkeviä tapoja osallistua tähän yhteiskuntaan. Tämä on vitu outo aika, tosi paljon vapauksia, mutta sitten samanaikaisesti tosi paljon semmoista tyhjyyttä. Niin, kyllä. Joe Roganin uuden stand-upissa oli loistava rutiini siitä, niin kuin, että miten me paljon me tarvitaan niin kuin, ihmisiä. Toisiaan me ollaan outo rotu silleen, että vankilassa niin kuin, kaikista pahin rangaistus on se, että sut pistetään eristysselliin. Niin kuin, että sä oot siellä niin kuin, murhaajia ja niin kuin, kaikkea hulluja ympäröimänä. Ja sitten jos sä joudut yksin, niin se on niin kuin, se, kukaan ei halua siihen. Että me ollaan outoja. Et me tarvitaan niin kuin, se, että me, niin kuin, terve ihminen on, niin että se tuntee, että se tuo hedelmän siihen niin kuin, yhteisöön. Tuntee itsensä ympäristössä. On semmoinen, mikä kans tuo, kun mä olin siellä viidakossa, niin oli jotenkin, tuli semmoinen ahaa siitä, niin kuin, että se ympäristö se elää meissä. Ja me elätään siinä ympäristössä. Me ei pystytä niin kuin, pääsemään siitä irti. Me ei pystytä, niin kuin, vaikka me ollaan yritetty niin kauan, 200 vuotta länkkäreissä yritetty irtaantua siitä luonnosta ja siitä arvaamattomuudesta. Niin, ei. Se ottaa vaan kovempaa meistä kiinni. Niin että ei päästä mitenkään siitä. Me tultiin luonnosta. Eikä luontoon, niin kuin se yksi tyyppi sanoi, minkä nimeä mä en nyt muista. Niin kuin, että jos et sä tunne, mitä varmasti tämmöisessä betonihelvetissä, vaikka tämäkin on pieni kaupunki, tämä Helsinki, niin kuin sen tulee, että ei sitä yhteyttä niin kuin ympäristöön, koska se luonto ei niin kuin,
niin kuin ei näy eikä tunnu, niin sitten vaan tuntee itsensä semmoisena individualistisena niin kuin olentona, mikä vaan harhailee täällä kuin joku tuntematon humanoidi. Niin, ja uskoa sitten vielä johonkin... Niin kuin... No joo, mä oon ruvennut vähän haukkuu tiedettä sen takia, että se ei osaa vielä nauraa itselleen, mutta jos se tälleen vetää vielä sitten niin kuin tiedelohkolla, niin kyllä se varmaan aika tyly on. Aika kylmää elämää. Vittu, mä aloin just... Tää tosta, kun sanoit, että tiede ei osaa nauraa itselleen. Mikähän se tutkimus oli? Siis se oli joku niinku tyli... Se olisi voinut olla vaikka joku niinku, että tutkimusaiheesta how to not give a fuck tai vastaavaa. Joku semmonen niinku tosissaan kirjoitettu jostain ihan vitun absurdista aiheesta joku papru. Ja sellaisia on oikeasti tieteessä yllättävän paljon. Ja mun tekee mieli väittää tuohon silleen vastaan, että tiede ei ole niin kuin yhdenlainen, vaan tiede on oikeasti vitun monenlainen. Mm. Ja, niin kuin, ja monet jutut tavallaan, jos tiedettä voi kritisoida, niin ne kritiikit osuu ehkä johonkin tiettyyn niin kuin tieteen ilmenemismuotoon. Mm. Mutta ei välttämättä voi sanoa, että se koskee kaikkea tiedettä. Ja sitten musta tuntuu myös siltä, että... Tai ehkä yksi ongelma on se, että meillä on tällä hetkellä vähän vaikeuksia hahmottaa, että minkälainen rooli tieteellä tulisi olla tässä maailmassa. Tiedätkö, että niin, se on hyvin sanottu jo. Me yritetään selvittää, että miten asiat toimii, mutta samanaikaisesti on tiettyjä elämäalueita, missä tieteellä ei vaan ole vielä mitään. Tai että tiede voi informoida jotain meidän käsityksiä, mutta tiedätkö, ei tiede kerro sulle, että pitäisikö sun ja sun kumppani ottaa kierrukka pois ja valita tehdä tietoisesti lapsi. Niin, jotain aivan, tollaista, niin. Tiedätkö, ei, niin kuin, ei tiedä kerro, että pitäisikö sun ero sun työstä ryhtyä tekemään jotain ihan muuta. Noin. Vaikka sitten totta kai tiedä voi antaa niin kuin tietoa siitä, että miten ihmiset tekee päätöksiä. Se voi antaa tietoa sitä emotionaalista vaikuttimista. Tolleen. Aivan. Ja just siitä esimerkiksi, miten kulttuuri vaikuttaa. Tai... Mm. Mut et viime kädessä me ollaan edelleen tyhjän päällä tosi paljon. Niin, pitää se varmaan johonkin... pelottaa ihmisiä aika paljon. Mä jätän sut tyhjän päällä, joka on kusella. Okei, hyvä. Sä voit puhua jostain. Mä voin puhua. Mä miettän aikoinaan koomikko Iikka Kivi, joka on siis toimittaja ja aika perillä asioista ja varsinkin itse uskovaisesta perheestä. Silleen varmaan kelailu, mutta paljon, paljon enemmän semmoinen niin kuin tieteen kautta lähestyvä ihminen ja myös koomikko kuin minä. Että onko tieteen tehtävä edes yrittää ymmärtää mytologiaa? Ja jos se sitä yrittää ymmärtää, niin mitä se siitä niin kuin voisi hyötyä? Tai miten se mytologia voisi siitä hyötyä? Ja mä oon sitä mieltä, että joo, totta kai, miksi ei? Mutta niin kuin, miksi? Tarviiko? Et miksi niin kuin jotenkin semmoinen suhtautuminen niin kuin tiede vastaan uskonto? Kunnat, niin on, kuulostaa kyllä... tuntuu turhalta. Tai silleen jotenkin ei vielä. Tai miksi? Niin kuin, että ne yrittää vaan lähestyä eri tavalla ymmärtää maailmaa. Ja joo, kyllähän niin kuin uskonnoissa niin kuin moni se on niin vitun harakoille, niin kuin mitä kirkko on tehnyt tiedolle. Ja miten kulttuuri just vaikuttaa ihmisiin, mitä kirkko on siihen, miten kirkko on siihen kulttuuriin vaikuttanut, niin on kyllä aika mykistävää. Niin kuin, että kyllä varmaan iso jässä olisi aika ihmeessä, jos se näkisi, mitä kirkosta sitten instituutiona tuli. Että varmaan aika just täsmälleen päinvastainen oppi, mitä sitten yritti itse opettaa. Että jos, niin kuin, että sen takia niin kuin tiede vastaa... Niin uskonto on aika tyhmä, koska se uskonto, mikä sitten meille niin opetetaan, niin on myöskin mun mielestä aika kujalla. Mut, niin, tai on siis kujalla. Puhuin siitä, aloitin vaan ihan tämän tajunavirtaan, niin että onko tieteen tehtävä edes yrittää ymmärtää mytologiaa. Niin. Kyllä kai mytologiatkin voi tutkia kuitenkin. Niin. Mutta onko se niin kuin silleen, että joo, voi tutkia, mutta niinku, et onko siitä niinku semmoista käytännön hyötyä, niinku, että mitä se voi antaa sille. Niinku, mä tarkoitan sitä, niinku, että semmoinen niinku ratiomaailma ja tieteen maailma, niin se on aika semmoinen kylmä, koska se ei niinku sit kuitenkaan se aina jättää kyseenalaistaa tälleen enää ja silleen yrittää saada ne faktat ja tälleen
ja sitten niinku mytologiat on niinku silleen semmoista omaa oppimista, niinku jos ajattelee Raamattua, niin sehän on täynnä vertauskuvia niinku sen takia, että ihmiset tekis niinku sit oman havainnon siitä. Ja sen takia se olisi niinku kaikkien pääuskontojenkin niinku avain teesi on se niinku löydä itsesi, itsesi kautta. Tie Jumalan luoksi, käy itsesi kautta. Mikä on niinku kaikissa niinku uskonnoissa silleen. Niin olisiko se sitten aika henkilökohtainen matka? Turha siinä sitten jotenkin sit lähtee niinku hirveästi neuvoon, niinku, että mikä oli totta ja kuka oli hengissä milloinkin. Ja ylipäätänsä se keskustelu siitä, että, niinku, että se on mennyt semmoiseen niinku, niinku uskonto vastaan tiede. Hmm. Niin se on kyllä vähän väärä. Kun lähestyy niin eri tavoilla toisiaan, että mistä sä niinku, edes, niinku kosketat niitä? Mä pidän tavallaan arvokkaana sitä, että tieteen näkökulmasta kritisoidaan niinku uskonnollisia faktaväitteitä, mutta samanaikaisesti musta on vuosi vuodelta tullut myötämielisempi uskontoa kohtaan siinä mielessä, että mä oon alkanut ymmärtää, että minkälaista roolia ne näyttelee ihmisten elämässä. Ja just kun puhut mytologioista, niin että tarinat mahdollistaa sellaisten juttujen käsittelyn, mitä tiede, no tiedekin on tarinoita, mutta tarkoitan niin kuin sellaiset tarinat, joiden ei ole tarkoituskaan olla faktuaalisia, niin ne näyttelee, ne täydentää tai puhuttelee jotain puolta meidän psykologiassa ja auttaa meitä jäsentämään maailmaa ja just arvoi sitä, mikä on merkityksellistä ja hyvää ja oikein. Niin, kyllä. Haluatko puhua enemmänkin siitä, kun sä oot puhunut siitä sun ajahuaskakokemuksesta Amazonilla, niin miten se vaikutti sun maailmankatsomukseen ja ylipäänsä sun elämään? Nykyään mun poliento on niinku kuitenkin ateistitaustasta silleen. Mun on hauska, oli yksi, että mun pitäisi jossain vaiheessa nähdä se semmoinen Oskari Juurikkala, joka oli siis vapaa-ajattelijoiden puheenjohtaja ja oli hardcore ateisti. Ja nykyään se on niinku just valmistu tuolta, tai valmistu, mutta niinku kastettiin niinku katolisen kirkon papiksi. No joo. Niinku, että se on vetänyt niin pitkän matkan. Sen kanssa me joskus juteltiin näistä silleen, kun sekin oli alkumatkalla silleen, niin siitä jäi ensimmäinen semmoinen jotenkin kytkös muhun, niin kuin, että ehkä se ateismin tie niin kuin, ei sit, niin kuin, jotenkin sit, niin kuin, että sitäkin kannattaa sit jotenkin vähän. Mulla on esimerkiksi jotain koomikoita, Josh Carvey ja tälleen, jotka on, niin kuin, se on puhunut silleen, aika kovaa julkisesti ateismi. Tai ainakin niin kuin, mä sekoitin sen, niin kuin, että mun ateismi oli vihaa instituutioita vastaan. Niin kuin Yrjö Kallinen sanoi, niin kuin, että sekin on sitä mieltä, että just niin kuin, valtauskonnot on, niin, kun ajattelee niiden historiaa, miten raaka ja miten siellä on manipuloitu ihmisiä, tapettu ja kidutettu, niin kun, että se on ollut aivan hirveätä, mutta silti, kun se on retkillään niin kun, tavannut kristittyjä ja nähnyt heidän hyvyyden ja niin kun, mitä ne on saanut aikaiseksi ja yksilötasolla puhuu ja ajattelee ja rakastaa ja rakentaa, niin silti se on niin kun, sitä mieltä, että se on niin kun, uskomattoman hyvä ja hieno ja puhdas uskonto. Ja et sille ei ole mitään kristittyjä vastaan. Niin mulla vähän sekoittu siis siihen, että mä olin niin kyllästynyt siihen ajatukseen, että jos joku Jumala on olemassa, me mennään siihen ajavaskaan tästä. Niin että ajatus, joku vittu tarkkailee ja arvostelee. Niin se niinku silleen, että en mä suostu semmoiseen kuvaan. Että jos mä tiedän, mä en tiedä mikä Jumala on, mutta niinku, että mä tiedän mitä se ei olisi. Niin sitten mä jotenkin niinku, en halua agnostikko ehkä sitten niinku tälleen. Se oli niinku se mun alku, ennen kuin mä lähdin sinne viidakkoon. Jotenkin ne oli niinku alkanut, se olisi jäänyt semmoisia siemeniä niinku eri ihmisistä tälleen ja filosofioissa, niinku, mitä voisi niinku ehkä myös olla muuta kuin se, että me vaan kehitytään niinku atomeista, materiasta. No sit se, niin mä tiesin niinku ajava, mä olin paljon ottanut niinku sit selvä. Mä en ollut mikään psykedeelityyppi. Mä en ollut ennen sitä käyttänyt mitään psykedeelejä. Ja mä tiesin tietenkin Riku ja Tunne Madventure-seikkailuista, niinku mitä ajavaska on ja tälleen. Ja se on, siinä oli veto. Ja mulla on aina ollut pienessä pitäen niinku veto sinne viidakkoon. Joten se oli kutsumus. Ja mä menin sinne viidakkoon sitten. Mä sain kuulla, että musta tulee isä ja se oli semmoinen asia, minkä mä olin halunnut tehdä. Ennen kuin musta tulee isä.
Ja sitten se oli hauska, että se oli sellainen katalyytti sitten se lapsi, niin kun se oikeasti pisti mut, vei mut sinne viidakkoon, koska mä tein, olisiko mä saanut oikeasti aikaiseksi niin kun peruttaa keikat ja laittaa paljon rahaa ja kuitenkin lähteä silleen, vittu, ollaan lentokoneessa niin kauan, laiska ihminen, ei jaksa säätä. Sitten mä menin sinne ja mulla oli siellä sitten semmoinen opas, joka oli ihan summan mutikas hommattu opas, se oli mua lentokentällä vastas ja se vei mut semmoiseen viidakkoon. Se oli niinku turistille semmoinen lodge, niinku, että siellä oli niitä muitakin turisteja ja sitten siellä tehtiin niitä ekspansioita sinne viidakkoon ekskursioita. Me käytiin siellä chiikaa tälleen ja se oli niinku fine. Mä vähän sairastuin siinä sitten, kun menin syömään viidakossa jotain vähän outoja juttuja. Ja sitten niinku, mulla oli siinä joku kuukausi aikaa, ne muut oli ne turistit viikko, kaksi viikkoa, niin sitten mä niinku sanoin sille oppaalle, että tämä niinku, ei niinku riitä, että voitaanko me mennä jonnekin vähän alkuperässä. Mua häiritsee kuitenkin se turismi. Mä olin niinku onnellinen, mä olin siellä viidakossa, mutta jotenkin mä olin ajatellut koulukirjasta, mä oon katsonut, että viidakko on semmoista niinku, ihan niinku hallitsematonta. Mm. Se oli vähän liian semmoista jotenkin kliinistä. Meillä oli vessanpöntöt siellä. No sit sanoin hän, että se voi viedä mut sen kotikylään. Ja sit kysyin, minkälainen se on, että se on semmoinen tästä niinku päiväreissu. Tai yhden päivän vuorokauden kestää matkustaa sinne. Sitten mä olin sanonut, no lähdetään. Sitten me lähdettiin sinne. Ja sit se oli niinku semmoinen just niinku viidakkokylä, että siellä ei ollut länsimaalaisuutta. Ja sitten, tai on ne nyt silleen, mitä ne sitten omista kaupungeista imee sitten lähikaupungeista, mutta että siellä ei niinku turismia ole silleen. Ja sinne eli siellä niinku normaalia elämää, mutta kuitenkin huomastaan niin ihan eri paikka. Täällä ei ole sähkö. Ja no sit vittu, siellä oltiin ja se oli tosi hienoa. Ja sit mä siitä sitten, mä ajattelen, mä teen se. Mua jännitti tosi paljon se ajavaska juttu. Se oli mun koko matkan aikana mielessä ja mä olin ilmoittanut sillä oppaalle ja se sanoi, että se voi järjestää se. Ja mä olin ajatellut, kun mä lähden sinne reissuun, että mä teen sen, jos se tulee mua vastaan. Että mä en lähde sinne sen aineen takia, mä vaan katon, jos se tulee, niin tulee. No sit se vaan niinku, me puhuttiin siitä ja se oli jo niinku päättänyt, milloin mä sen teen ja se oli se yksi perjantai-ilta ja se sanoi, että mennään nyt käymään samani luonne. Mä olin siellä, okei, nyt se tapahtuu. Ja sit se sanoi, että joo, että piti tehdä sen huomenna, mutta samani ilmoitti, että jostain syystä se haluaa tehdä sen tänään. Se oli varmaan meno. Ei, mutta se sanoi jotenkin sen mun mielestä silleen, niinku, että jotenkin olisi parempi meininki. Ja sitten mä sanoin, että okei, ketä muut tulee, ei ketään, että sä oot yksin. Sitten mä sanoin, että ei yksin. Mä oon tottunut niin kuin näistä kaikista turistivideoista siikaa, että siellä niin kuin ollaan näissä ajavaska senttereissä ollaan niin kuin yhdessä. Ja mä olin vähän, mä okei. Ja sitten se sanoi, että hänen tyttöystävä haluaisi kans, mutta että se samani ottaa siitä jonkun dollarin rahaa vaan, että silleen varaa. Sitten mä sanoin, että mä voin maksaa. Sitten mä menin sen oppaan tyttöystävän kanssa sitten sinne samanin luokse, ja se opas oli siinä kans, ja se samanin, mä menin siis samanin kotiin, että se ei tullut mihinkään, vaan menin sen himaan. Ja siellä oli sen, lapset oli siinä, sen vaimo oli siinä, ja mä olin silleen, okei, että tää on aika, mä oon nyt tämän samanin olohuoneessa, mikä nyt tarkoitti sitä, että siellä oli niinku maalattia, ja mut silleen, että se oli niinku talo. Siellä enemmän kaupungissa. Niin no, sit se esitteli sitä tuotetta tälleen näin siinä, ja se ajavaska oli semmoisessa vanhassa kokispullossa. Mä ajattelin, vittu niin, huomaa, että ainetta ei tarvitse mainostaa, että se myy itsensä. Että hienoja logoja vaan jo niin kuin siinä vittu kokispullossa. Ja sit se huomasi, niin kuin, että mä oon jännittynyt ja tälleen näin, ja sit se niin kuin puhui siitä ja kysyi, että mikä meininki. Ja mä kerroin hyvin puhtaasti, mitä mä pelkään, että mä flippaan, ja nää on niin hurjaa. Sitten YouTubessa on myös paljon varoituksia, ja sitten se vaan niin kuin sanoi, että sä oot ihan kunnossa, ja ei tässä mitään ihmeellistä. Sitten se vaimo niin kuin lähti sitten tekemään jotain teetä tai kotiaskareita, ja mä olin silleen, että, tää on niin kuin, että miten tää on niin, kuin niin arkea niille. Tässä on kaikki tapu pois, tässä on kaikki semmoinen, niin kuin, että lapset vittu leikkii jossain tuolla. Ja mä tuun tänne vetämään, niin kuin, mitä täällä sanotaan, niin kuin kovint huumet. Sitten siellä oli se tyttöystävä, siis me otettiin annokset tälleen näin, ja miten yksityiskohtaisesti haluat sitten koko meidän? Ehkä erityisesti kiinnostaa, niin kuin, koska siitä sun kokemuksesta jengi voi kuunnella sun stand-upeista, se on hyvin kiteytetty siihen, mutta miten se on vaikuttanut suhun pidemmällä tähtäimellä?
Ehkä sä voit tiivistää ihan lyhyesti siitä kokemuksesta jotain pohjaksi niin. Niille, jotka ei ole kuullut. Mutta. No se oli silleen, että sen jälkeen mä oon ottanut LSDtä, joka oli sitten semmoista väriloisketta, mutta toi oli niinku semmoinen, mikä riuhtasi suoraan niinku Jumalan luokse. Vittu, kun mä sanon näin, että tälleen näin, että tuolla on ihmisiä, jotka niinku pitää mua ihan huuhan. Tai silleen, niinku, mä ajattelin, että mä aina höpisen näitä juttuja, niinku, että mitä ne niinku ajattelee musta, mutta ei, antaa nyt mennä vaan ihan tässä niinku. Silleen puhui jostain kollektiivisesta muista. Mitä vittu, voihan tiedäkin olla oikeus. Mä voin se olla, että Jumala ei ole, eihän sitä tiedä. Mutta niinku, mä en ymmärrä, miksei Jehovat niinku anna niinku DMT:tä oven takana, koska jos sä oikeasti näet Jumalan, niin siellä ihminen uskoo paljon helpommin. Et siellä sitten mentiin niinku ihan niinku tiloihin, missä sielut venaa kiertoa ja sitten jutellaan Jumalan kanssa. Ja ollaan niinku, se oli paikka, missä on vaan absoluuttisesti kaikki tieto. Ja siinä on jotain semmoisia, että mä tunsin, tästä me ollaan yhden koomikko Iikka Kiven kanssa keskusteltu, että se uskoo, että se tapahtuu niin aivojen sisällä, vai tapahtuu aivojen ulkopuolelle. Mä veikkaan, että sekä että se oli niin kuin minä, mutta se todellakin sit käytti semmoisia aivotiloja, mitä niin kuin ei ole ikinä ennen käytetty. Mm. Että ne oli niin kuin ihan, mä tunsin, että ne on niin kuin vauvoja nämä niin kuin tilat, niin kuin, että näitä ei ole ennen käytetty. Mm. Että se oli niinku ylempi minä. Niinku Jungi puhuu niinku sinuus ja minuus, niin se oli se, niinku se ylempi minuus. Eikö sinuus, kumpi pääsi nyt? Mä heitän siis tähän väliin, että nykyään tiedetään niinku ihan aivopsykedeleihin liittyvästä aivotutkimuksestakin, että ne tavallaan ne moodit, joissa aivot toimii psykedeelien vaikutuksen alaisen, on oikeasti erilaisia kuin mitkään meidän normaalitilat. Se on niin kuin ihan selvää, että siellä on uudenlaisia kokemisen tapoja. Tai. Joo, että jos mietit, että jos se potentiaali niin kuin viisaudessa saisi niin kuin pidettyä päällä, niin eihän siinä voisi tehdä mitään muuta kuin ottaa kengät pois jalasta ja mennä tuonne Hakaniemen torille puhua totuudesta. Siis eihän voisi, että kyllä mä sen, että jos profeetat tuo pyörinyt, niin että sehän oli, että eihän ne voinut, sehän oli niiden duuni sen jälkeen, niin kuin, eihän ne voinut, ei ne elänyt missään kärsimyksessä, ne teki sen, niin kuin, eli sen, mitä sitten käskettiin niin sanotusti. No joo, anyways, blah blah, tiivistettynä sitten, niin se kesti joku 3 tuntia se about siinä, se lineaarinen aika myös hajosi aika hyvin ja sitten tuli niin sanotusti päkkiä ja oli semmoinen aika mykistynyt olo. Mä muistan, mä katsoin sen jälkeen, kun silloin niitä ajavasko sitä 2 kasvia siinä olohuoneen nurkassa, niin mä vaan katsoin niinku niitä kasveja silleen, niinku, että miten te ootte, että miten niinku luonnossa löytyy tämmöinen kapasiteetti niinku muovata tietoisuutta ja ihmisyyttä. Ja, niinku, että suuri arvostus. Sitten tietenkin se oli yö, niin lähdettiin nukkua, ja seuraavan päivän, niin siis kaikki elämä, eläimet, niin näyttäytyi niin eri valossa, niin semmoisen suuren arvostuksen vaan silleen, ja sitä, että me ollaan sitä vitun samaa energiaa, niin kuin me kaikki, niin kuin miten arroganttia se on niin kuin jotenkin edes ajatella, niin kuin, että jonkun rooli on jonkun merkittävämpi niin kuin elämän jatkumossa, niin kuin jonkun toisen, niin kuin, että se, vaikka joku ihminen, jolla on valtaa, että niinku, et sillä olisi enemmän merkitystä. Valta on eri asia kuin merkitys. Et kaikilla on vaan niinku se, kaikki vaikuttaa täällä niinku yhtä paljon kuin kaikki muut siihen kokonaisuuteen. Semmoiset viimeiset, mä oon sen jälkeen joutunut taisteeseen, se ahdistuksen määrä sen tripin jälkeen oli kyllä aikamoinen, niinku, että kun joutui laittaa hantti ja rattio tulee sieltä niinku hakkaan, niinku, että no ei se oli järkeä ja tälleen näin. Niinku, ei ole, kyllä sen jälkeen ei ollut oikeasti päivääkään, että mä en olisi ajatellut sitä trippiä. Niin eikä siinä ole mitään semmoista, että mä olisin sekoomassa tai mitään semmoista, mutta se oli vaan niin vitun mykistävä. Mä tiedän, että mun kävi tsäkä siinä, että mä tapasin niin hyvän samanin, aika oli jotenkin oikea, mulla oli niin turvallinen olo ja kaikki vaan, että se oli niin kuin, että mä oon muitakin ajavaskatarinoita kuunnellut ja ne ei ollut niin hedelmällisiä kuin se mun. Että se vaan niin kuin, että kävi jossain muualla oman elinaikana, niin mä en oikein voi niin kuin, sen jälkeen niin kuin, oikein uskoa mihinkään. Kaikki niin kuin, ennustajat ja kaikki, niin vittu, en mä tiedä. Mä en vittu tiedä. En mä tiedä oikeastaan mistään mitään muuta kuin, että se, mihin mä voin luottaa, niin on tunne. Niin kuin, että tunne on, niin kuin mä sanoin että, niin kuin siitä, niin kuin, että kun säkin sanoit, että tunteet vaan tekee niin kuin, että myös hullut niin kuin tuntee tekevänsä oikein. Mutta siinä tunteessa on semmoinen, niin kuin, että
että se tulee sua niin lähelle, niin siitä pitäisi olla viisaus tunnistaa se, mikä on oikein ja väärin. Niin kuin, että kun te sanoit, että pitäisi niin kuin tietää itsensä ja pitäisi tuntea itsensä, niin pitäisi kuunnella itsensä, niin pitäisi osata jotenkin kuunnella nimenomaan niitä tunteita. Niin ehkä tuossa on just se ero, että tavallaan, että jos vaan sanoo, että pitää mennä tunteen mukana, niin, niin siinä on paljon todennäköisemmin menossa päin helvettiin. Niin. Mutta nimenomaan se, että kuunnella enemmän, tiedostaa enemmän sitä, että mitä se oma tunnemaailma kertoo. Mä uskon siihen, että me pystytään tukemaan toisiamme siinä, että me voidaan opetella parempaan balanssiin sen meidän järjen ja tunnepuolen kanssa. Niin aivan. Se on totta, joo. Mitä sitten, niin kuin kun sä puhuit siitä aiemmin, että toi on ollut sun elämän vaikuttavimpia kokemuksia, niin minkälaisia seurauksia silloin on ollut sun jotenkin arkielämään tai vaikka siihen elämään, jota sä elät nyt? No kyllä se niin oli vitunmoista ahdistusta silleen, niin kuin, että kaikki tyyliin, miten mä oon niin panostanut, niin semmoinen urakeskeisyys ja egoistinen tai semmoinen niin ajatus tulevaisuudesta, niin on niin kuin, pitänyt mua liikkeessä, että mä näen, niin kuin, että sit kun mun leffa on valmis ja sen takia mä jaksan, niin ne on, niin kuin, kun ei oikein ole semmoista niin kuin varmuutta enää, niin kuin, koko se ajatus siitä niin kuin, ylipäätänsä lineaarisuudesta niin on vähän hajonnut. Niin se on kyllä ollut vaikea silleen uudelleen opetella sitä elämää. Niin kuin. Ehkä toi on vähän liian raskasti sanottu, mutta niin kuin. Semmoista myötätuntoa, just se, kun ei enää voi niin kuin, silleen tietää mistään mitään. Että heräsi niin paljon kysymyksiä, että mitä vittua, niin se on myös luonut kyllä myös semmoista rauhaa niin kuin, ja sitä rakkautta ja sitä semmoista niin kuin, myötätuntoa, niin kuin, että jos näkee jonkun ihmisen, joka on tosi niin kuin, omia arvoja vastaan, niin sitten niin ymmärtää sitä, niin kuin, niin, sitten, niin kuin, okei, sä oot sitten tommonen, kun ennen vaan oli sitten, niin että jäs, nyt on väärässä, persut on väärässä. Ne, kyllä mä sanon vittu, että ne kaksi päivää sen ajavaskatripin jälkeen, ne oli ahi. Mä muistun, mä olin siinä viidakkotaloskin silleen, nosti jotain vessikannua silleen tälleen. Mä jäin niinku siihen tälleen, että vittu, miksi mua ahistaa näin paljon? Ja tää oli virhe. Mä en ole niinku, mä sain liikaa tietoa. Jotenkin vähän tietä, semmoinen, että olisi käynyt Edenissä omppuvarkais. Niinku, että vittu, mitä mä teen tällä informaatiolla? Mä olin niin paljon, ehkä olisin voinut olla onnellisempi ehkä. Niin kuin, että tää on niin kuin, mä en suosittele sitä ainetta niin kuin kenelle. Oot sä vetänyt sen? Joo, mä juon hoskaa. Oon. Mä en niin kuin suosittele sitä kenellekään. Se on niin kuin niin voimakas aine, ja se on erittäin henkilökohtainen, mutta silti mä toivoisin, että kaikki tekis sen. Mutta mä en halua sanoa, että tee. Mä en tiedä sun elämästä mitään. Mun mitään resursseja sanoa sulle, että sun kannattaisi. Mistä vitusta sä tiedät, että mun kannattaisi? Että niin kuin, sen mä vaan sanon, että settings, eli niin kuin, että missä sä teet sen, milloin sä teet, niin se on niin kuin puolet siitä tripistä. Et kyllä mä vähän huolissaan, että ne tilaa noita saman, että ne Suomeenkin ja tekee sitten täällä Suomessa silleen. Mä en tiedä, mitä siellä tapahtuu, mutta se aine on viidakosta, se on kuuluu viidakkoon, ja mulla on tripin aikana aine, se oli, niin kuin, se oli ihan sitä viidakkoa. Että se oli tosi tärkeää, että mä olin siellä viidakossa ennen sitä. Että se koko matka oli se matka. Mut joo, olihan se positiivinen. Olen tosi onnellinen, että mä uskalsin sen tehdä, koska se mua jännitti, koska mä oon kuitenkin herkkä tyyppi, enkä kuitenkin tulos isäksi tälleen, että mitäs se ravistuttaa liikaa. Mut niinhän se sanoi, että DMT aina sivuoire on se, että ei ikinä lopeta puhumasta sitä. DMT:stä muuten, ootko saanut valitusta siitä liittyen siihen läppään siitä, että DMT:tä... Niin, että se on teoria, kun mä sanon sen tieteenä se, että DMT:tä vapautuu kuolemassa ja unessa. Oon sanonut, mä oon, siinä mä oon vetänyt sit niinku. Oon saanut, joo, eihän sitä tiedetä. Joo. Mä oon just, tai kun toi justiin niinku, tää psykedelia aihe on yksi sellainen juttu, joka mua kiinnostaa tosi paljon, tosi monesta eri näkökulmasta. Okei, okay, joo. Ja sit mä oon... Niin tota vois valottaa, siis mä puhun siis stand-up-lavalla siitä, joo. Että en enää, mutta mun vanhassa rutiini siitä kuoleman jutussa, että kun sä kuolet, niin DMT:t vapautuu sun kroppaan ja tälleen näin. Niin mä en sano siinä, että se on teoria, vaan joko ihan täysin olettamuksena. Niin kuin. Joo. Musta on välillä semmoista, vähän semmoista
myytinkitkijän taipumusta, että erityisesti just niin se on tärkeä, se on hyvä. Psykedeleihin liittyy monia sellaisia juttuja, että ne on niin kuin jotain spekulaatioa, jos ne lähtee leviämään totuutena. Ja siis se on fakta, että ihmiskehossa on DMT luontaisesti. Mm. Sitä on löydetty keuhkoista ja on hyvin mahdollista, että sitä syntyy myös aivoissa. Sitä on mun mielestä löydetty niin kuin rottien käpyrauhasesta, mutta tämänhetkinen käsitys on se, että sitä syntyy niin pieniä määriä, se saattaa syntyä vain jonkun aineenvaihdunnan sivutuotteena. Jaa. Että sillä ei ole mitään käytännön funktio siellä, että siis, koska ihmisaivot tuottaa luontaisesti molekyylejä, jotka on tosi lähellä DMT:tä, just melatoniini, tryptamiini, niin tryptamiinirakenteisiin molekyylejä muutenkin, mutta siis onhan toi tosi kiehtova ajatus, että sillä olisi joku funktio, mutta on täysin mahdollista, että kaikki tuosta kuoleman rajakokemukset just tietty, että elämä kulkee filminauhana silmien edestä, että kehossa on muitakin juttuja, jotka aiheuttaa tuollaisia kokemuksia, että sen voi selittää tavallaan ilman, että sen DMT tarvii olla siinä osana, mutta onhan se joka tapauksessa tosi helvetin kiehtova, että meillä on sitä, ja että sitten kun me juodaan sitä jonkun juoman muodossa tai kun sitä vaporisoidaan, höyrystetään, niin ne vaikutukset on niin älyttömän intensiivisiä, ja sehän liittyy siihen, että kun ne toimii meidän reseptorijärjestelmässä, että meidän just joku normaali serotoniini, joka toimii meidän aivoissa, jonka roolia me ei kauhean hyvin vielä tunneta, aivan. Niin sillä on tietty funktio, ja DMT ja LSD ja psilosybiini, kaikki sitoutuu olennaisissa määrin samoihin reseptoreihin kuin serotoniini, ja sit se aiheuttaa just tuollaisia kokemuksia, että jotkut persoonallisuuden rajat liukenee pois, ja sä havaitset, että vittu, mä oon oikeasti osa jotain suurempaa elävää systeemiä. Niin. Se on hassua, että me pidetään meidän kulttuurissa ton tyyppisiä oivalluksia tai kokemuksia jotenkin tosi hörhönä, vaikka se on ihan täysin se, mitä meidän biologia ja ekologinen ymmärrys sanoo. Niin, kyllä. Me ollaan osa jotain laajempaa elämäkiertokulkua. Niin, Darwinhan kirjoitti, vaikka siitä tuli sit, darwinismista tuli niinku se tämä lajioppi. Eiku mikä sitä, onko se lajioppi? No siis niin, lajien synnystähän se kirjoitti. Joo, niin. Niin sehän kirjoitti sen jälkeen kirjan, mistä tuli paljon vähemmän niin huomiota, se, missä se kehottaa nimenomaan siihen niin kuin, ja puhuu siitä, että se yhteistyö on oikeasti se, mikä pitää maailmaa ja elämää liikkeessä. Niin se oli kai siinä lajien synnyssäkin. Mä en ole itse lukenut, pitäisi lukea se kyllä. Se on kulma ihan edelleenkin relevantti kirja, mutta siinä lajien synnyssä se kyllä. Se vaan tukesi niin helvetin hyvin kapitalistista maailmaa, se niin kuin, taistelumoodi. Mm. Niin kyllä se liittyy silleen, että meidän tulkinnat taloudesta kytkeytyy siihen, että miten me tulkitaan, että minkälaista ihmisluonto on tai jotain tällaista, että ne niin kuin tukee toisiaan ne selitykset. Ja, niin Darwin oli sitä mieltä, että se yhteistyö on merkittävä juttu evoluutiossa, ja kai siinä niin kuin tänä päivänä jury is out, että kuinka paljon merkitystä on sillä itsekkyydellä. Yksi jännä kela on se, että kun vaikka Dawkins on kirjoittanut itsekkäästä geenistä, että ikään kuin, että miten geeni voi olla itsekäs, kun geenillä ei ole mitään sellaista asiaa kuin itse. Mutta toi nyt on taas niin kuin, tavallaan, ehkä en tässä asiassa tee nyt itsestäni pelleä alkamaan selittää tuosta enemmän kuin kysyä, mitä mitä se niin kuin tarkoitti siinä? No siis niin kuin se, että jotta joku eliö voi toimia itsekkäästi, niin mitä se tavallaan vaatii, että se voi toimia itsekkäästi? Tarvitsi jonkinlaisen kokemuksen itseydestä siitä, että on erillinen muusta vai voiko se tapahtua ilman sitä? Mä niin, en aivan. tiedä, enkä mä tajun. Mä en tiedä, miten noita kysymyksiä voisi lähteä käsittelemään. Mutta toi itse asiassa, kun sä heitit aiemmin siitä, että 200 vuotta niin kun ollaan tavallaan käyty sellaista prosessia, että ihminen on eriyttänyt itseänsä muusta luonnosta. Mutta se on niin outoa, että 200 vuotta sitten myös niin kun Darwin rustaili omia mallejaan siitä, että miten elämä tällä planeetalla toimii, että samanaikaisesti kun Darwin hoksasi nimenomaan sen, että me ollaan olennaisesti osa sitä koko suurempaa systeemiä, niin sitten samaan aikaan alkoi voimistua sellainen toinen kehityskulku, joka vei meitä kuvitelmissamme. Ja no kyllä myös käytännössä se, että me ollaan rakennettu jotain kaupunkeja, niin se eristää meitä muusta elämästä jollain tavalla. Mutta miten ne on voinut tapahtua rinnakkain, että samaan aikaan kun on hoksattu se, että miten me ollaan tosi samanlaisia kuin muutkin eläimet. Niin. Ehkä siinä osittain sitäkin, että se on ollut liian paksua niellä. Sitten on pitänyt rakentaa sellainen suoja siihen ympärille sen takia. Niin, ja onhan siinä kirkko sitten, niin kuin vittu tähän pääsmäröinyt ihan väärään suuntaan jengiin. Niin näitä, ihminen on tullut Jumalan kuvaksi ja niitä, että me ollaan ylempiä ja jotkut alempia ja jotkut rodot on alempia. Kyllä kirkko on aika silleen, niin kuin epäonnistunut
siinä sanomassa on mun mielestä kyllä tämmönen niinku niin sanottu peruskirkko. Siinä on niinku tavallaan aika moni puoli. Mä näen, että kirkot tekee tänä päivänäkin paljon hyvää, mikä on tavallaan aika vaikea naita kans silleen, että mulla on aika semmoinen kiihkeän ateistin tausta. Ja sit musta on niinku tullut viimeisten, no, jonkun niinku pidemmän aikuistumisprosessin myötä on alkanut tulla tavallaan lempeämmäksi ja ymmärtävämmäksi sitä kohtaa. Et mä kyllä mielen itteni siinä mielessä ateistiksi, että jotkut tarinat siitä, että jotkut tarinat jumalaolennoista, niin ei millään kirjaimellisellä tavalla puhuttele, mutta sitten tavallaan metaforisina tarinoina ne voi puhutella paljonkin, ja sitten kyllä mulla on olennainen osa omaa elämää, joku semmoinen pyhyyden kokemus ja semmoinen tunne siitä, että mä oon jotain itseäni suurempaa. Ja tolle, että siinä mielessä mä oon hyvinkin uskonnollinen, mä fiilistelen rituaaleja, joissa voi tavoittaa jotain pyhyyttä tai tollaista. Ja sillä lailla, mutta mulla on aika ristiriitainen suhde, että tavallaan musta on ihan selvää, että mä oon ateisti, ja sitten toisesta näkökulmasta on ihan selvää, että en mä voi yksiselitteisesti sanoa, niin se riippuu vähän, että mitä painottaa siihen. Mä kyllä dikkaan siitä, että joku, joka tieteeseen pureutuu, ja varsinkin ateisti, niin kyseenalaistaa sen mun kokemuksia silleen, että totta kai sitä tarvitaan. Niin kuin, että joo. Mutta just toi tiede vastaa uskonto, niin kokemus vastaa tiede tai tieto, niin se on vaikea kyllä. Kyllä se vie ihmiset kyllä nopeasti niin kuin, tunteiden tai primitiivisten tunteiden eteen. Niin kuin. Ja mä samastun siihen, mitä sä puhut siitä, että siihen ateismiin liittyy paljon semmoista vihaa, että tavallaan, että vaikka yksinkertaisimmilla ateismi on vaan sitä, että no, sulta puuttuu usko Jumalaan. Mutta sitten siihen käytännössä, että mä muistan, että mun joku semmoinen ateistinen herääminen tapahtui silleen, että mun mutsi delas, kun mä olin 11. Ja sitten mä muistan vaan se ajatusprosessi, että no, mun äiti kuoli, että ei ole mitään oikeamielistä Jumalaa, että tämä on ihan paskaa. Niin. Että en mä usko Jumalaa, piste. Niin. Ja sit musta tuli semmoinen niin kuin missionääri, ateismin missionääri. Mä olin 15-vuotiaana semmoinen tuputtamassa, niin kuin yrittämässä kitkeä uskonnollisuutta ihmisistä pois. Niin, sitten vanhempaan tavallaan tajunnut, että se on paljon monitahoisempi ilmiö, että ymmärtänyt laajemmin sitä, että mitä kaikkea uskonto merkitsee ihmisissä. Niin, kyllä, joo. Niin, aivan. Joo, ja se koko ajan muuttuu ihmisissä myös. Tai ainakin pitäisi muuttua vähän niin kuin. Jos palataan niin kuin sun ydinalueelle, eli stand-upiin, miksi me tarvitaan huumoria? Niin. Onko se sitten vaan semmoinen, niin kuin, että asiat tarpeeksi hyvin, niin sitten voi mennä vielä rentoutumaan kuuntelemaan jotain vitseä. Niin kuin, eihän sitä periaatteessa tarvi niin kuin sellaisenaan. Niin kuin. Mutta ihan tarinan kerrontaa, niin onhan sitä sitten ollut niin kuin helvetin kauan, että ihmiset tikkaa tarinoista, samaistua ja tehdä, niin kuin, että joku tekee aivotyötä sun puolesta, niin kuin, että oivalluksia ja näkökulmia. Tuntuu, että katsoja tuntee, että aah, mä kehityn tässä ja tämä on niin kuin, tästä tulee yhteisöllisyyttä, kun tässä on muutkin ihmiset nauttimassa tässä näin. On siinä semmoista, niin kuin, että se, että jostain stand-upistakin on sitten tullut niin helvetin teollista, niin kuin, että siinä pyörii niin kuin isoja rahoja ja jollain tyypeillä ja varsinkin maailmanlaajuisesti. Ja niin se on sitten vähän järsiä erikseen, että tarvitsisi semmoista. En tiedä. Mutta niin, nauru, itku, nukkuminen, ensimmäiset asiat. Se on varmaan sitten semmoista niin kuin, varmaan eri syytä, miksi ihmiset haluaa nauraa ja milleen ne nauraa myös. On tavannut ihmisiä, jotka ei naura. Sitähän on myytti, että Jyrki Katainen ei naura. Nämä on jossain viihdeohjelmissakin, niin ainoa tehtävä on saada sen ihan nauraa. Sitten se hymyilee, mutta ei silleen naura. Mulla on yksi semmoinen frendi, joka on ihan vitu hauska tyyppi ja siellä on jotenkin ihan uskomaton pokka. Että se useimmiten heittää vähän täysin deadpanin kaikki jutut. Se on jotenkin uskomaton. Itse asiassa se on muuten juttu, johon mä haluan kohta kanssa mennä. Pokka. Mutta puhutaan vielä tästä. Mä huomaan, että me mentiin niin syville vesille, että mun keho alkoi janoamaan sitä, että saisi nauraa, koska tästä tämän meidän session alussa naurattiin aika paljon. Niin sitten niin se jollain tavalla niin kun, sillä pystyy ravistelemaan jotain juttuja pois. Ja mä mietin, kun sanoit, että
että jos asiat on hyvin, niin sitten huumorilla on rooli silloin, mutta sitten toisaalta esimerkiksi huumorilla on rooli jossain vitu hautaustoimistoissa. Joo, huumori on kyllä liian vähän meidän yhteiskunnassa niin kuin ikävissä asioissa. Tai sitä on sitten, niin sit kun kahvitellaan hautajaisissa pöydässä, niin voidaan heittää jotain läppää, mutta tolleen niin siinä perustasolla niin kyllä se aika tai semmoinen niin lokeroitu asia on. Että muista silloin, kun mutsillekin niitä vaatteita hommattiin sinne niin arkku. Sitten oli niin pellava paita. Ensinnäkin sitä ei saa hautaa niin vittu tavallisia vaatteisiin, koska niissä voi olla jotain myrkkyä. Okay? Ei voi olla jotain kolmeraitaverkkoja. Ei voi olla. Akustiksista. Niinpä. Sitten sai niin valita, niin kun, että oli niin nailon paita, mikä on halpa, mikä on muovi. Ja sitten oli pellava paita, mikä kuulemma hengittää. Niin sitten mä vaan sit kun oltiin jossain siinä hautaustoimistossa, niin kuin, että vittu, että jotenkin rupesi kyseenalaistaa sitä. Niin mä olin, että onko tässä niin kuin, vittu, että tässä ei ole mitään järkeä. Me ostetaan sulta niin kuin paita ruumiille. Tämä koko prosessi on aivan niin kuin hullun kurin. Niin, niillä on sitä ollut varmaan niin kova koulutus siinä, niin kuin, mitä saa. Ja niin se on, kyllä se niin siinä niin kuin, sit otti vastaan sen ja oli silleen, mutta niin kuin, että ei siinä ollut, ei meidän pystytty lähteä sitten niin kuin silleen heittää läppä. Varmaan se pelkää, että loukkaa ja silleen. Mutta joo, on se, siis jos häät pitäisi olla niinku iloinen tapahtuma ja hautajaiset surullinen tapahtuma, niin kyllä se sitten niinku lopussa, niinku aikaa kuluu, niin ne on niinku päinvastaisesti, että häät tulee niinku sellainen surullinen ja hautajaiset nauretaan sitten. Niinku. Et ei se niin saatana vakavaa ole, kun joku kuolee. Et kaikki kuitenkin kuolee ja koko aika ja maailma ei hirveästi muutu sen jälkeen, kun sä kuolet. Joku 16 ihmistä itkee vehin vitusti ja loput 20 on sellainen, ai joo, se oli ihan hyvä se podcast. No mennään pelaa pingistä. Niin mä näen niin kuin jotenkin, että kuolema, tai että siinä on tosi paljon surullista ja tosi paljon iloista molempia. Ja musta tuntuu tosi hyvältä voida suhtautua siihen. Niin. Nee. Että on se ihan vitu hajottavaa, mutta on se myös... Nee. Niin, se on sitten niinku ihan hirveät tilanteet, jos joutuu hautaa oman lapsensa silleen, että kyllä niissä niinku joutuu ja pitääkin kyseenalaistaa sit koko elämän tarkoitusta ja Jumalaa ja kaikkia isoja kysymyksiä. Mutta mä oon kuullut, että siitäkin pystyy selviytymään. Se on varmaan sitten pahin semmoinen, minkä ihminen joutuu niinku yksilötasolla kokemaan. Et varmaan semmoinen ei asenteellinen keskustelu, mitä se kuolema voisi olla ja on, niin voisi auttaa noissa asioissa. Niin, niin kyllä tuntuu, että meidän yhteiskunnassa olisi paljon enemmän tilaa silleen, että kuolema olisi enemmän läsnä. Niin. Ja tällä hetkellä esimerkiksi me ollaan ulkoistettu palveluna ammattilaisille se, että kuolema hoidetaan jotenkin siististi. Musta se vaikuttaisi mielekkäältä, että olisi enemmän mahdollisuuksia siihen, että kuolevien ihmisten kanssa voitaisiin olla aktiivisesti läsnä, mutta se vaatisi jotenkin toisenlaista painotusta siihen, mitä me järjestetään meidän yhteiskuntaa. Että niin. Mä halusin olla mun, jos mä mietin vaikka, että jossain vaiheessa, kun mun faija alkaa lähestyä omaa kuolemaansa, niin mä halusin, että mulla olisi mahdollisuus asua lähellä sitä tai asua sen kanssa samassa paikassa tai olla sille läsnä siinä prosessissa ihan samalla lailla kuin, niin kuin sä kuvasit vitu hyvin siinä sun rutiinissa sitä, että syntymme kuolemaan samanlaisia asioita. Niin. Toinen menee vaan toiseen suuntaan, toinen toiseen. Niin. Joo, siis toi, että kyllä jotenkin tuntuu, että kun tässä systeemissä joku kuolee, niin siitä ruumiista tulee niinku ongelma jätettä. Että se käsitellään, se on jossain niinku paikassa, mihin pääsee sitten tiettyyn kelloaikaan vielä katsoa sitä. Mutta en mä niinku esimerkiksi mun mutsin ruumista ais saanut hakea mun autolla ja käydä hautaan niinku mökille. Se on kyllä vähän outo, että ei. Siis mä niinku katsoin, niinku, että jos haluan niinku uurnakin niinku, noi tuhkat heittää johonkin niinku luontoon. Siinkin oli vittu sääntöjä. En niitä tarvitse välttämättä, en niitä kukaan varmaan vahdi, mutta siinä on vitun tarkat säännöt, milloin saa ja mihin saa. Niinku jokeen ei saa niinku heittää tuhkaa. Ja siinä oli kaikkea tuulisella ilmalla ei ja yleisillä paikoilla ei. Niinku, ihme tuommoista, niinku, että se on, niinku, ettei mikä ihme, että siitä tulee sitten tuommoinen laitos tullut. Niinku. Niistä kun kelaa, mitä jossain Gangesissa tehdään ruumiilla. Niin, ihan sekin, että me pistetään se arkkuun. Sekin on jo semmoinen niin pois niin
että jos joku kuolee ja se kannetaan niin kuin yhteisön voimiin johonkin maakuoppaan tai poltetaan, niin on sekin eri, niin kuin, että kaikki näkee ja se nyt sitä viedään. Ja... No ja silleen tärkeät juttu, että ne on rituaaleja, jotka tarjoaa mahdollisuuden käsitellä sitä asiaa. Niin, niin. Ei, mutta tarkoitin sitä, niin kuin, jo, totta kai niin kuin hautaustoimenpide on tärkeä, mutta silleen, niin kuin, että no esimerkiksi siellä viidakossa, vaikka se on tosi tyhmää lähteä koko ajan vertaa siihen, mutta niin kuin, kaikki elää niin erilaisia kuitenkin, niin, että ne vittu kantaa sen ruumiin. Niin sekin on aika niin kuin erilainen, erinäköistä touhua kuin se, että joku auto vie sitä, joku vitu mersu, minkä sisään edespäin näe. Mä luin just antropologista viime yönä, että joissain kulttuureissa ruumis syödään. Joo, niin joo, mä luin sen saman, joo. Niin. Ihan himmeet. Niinpä. Niinpä. Ja ilmeisesti, että siihen liittyy vielä, että se on usein alkanut mätäneen ja se on ihan tosi vastenmielistä ja ne ei pysty edes syömään, mutta sen tarkoituksena on jotenkin ilmeisesti, että se on vastenmielistä, että ne, joo. Se tarkoitus on kärsiä siitä. Joo, niinpä. Ja joo, toi puhuttiin, että miten kulttuuri muovaa niin kuin käytöstä, niin että meille toi on niin kuin, mitä vittua. Ja varmaan ne katsois meidän jotain ruumisautoa, niin on sille, kuka sitä ajaa? En mä tiedä, joku maksettu tyyppi. Mä oon filannut sitä ajatusta, että kun joissain kulttuureissa ruumis palotellaan ja viedään jonnekin petolintuja syötäväksi tai jonnekin viidakkoeläintä syötäväksi. Tai mun mielestä, tai mulle saisi ainakin tehdä noin, mua ei haittaisi. Kyllä mä, joo, niinpä. Mut sit se on kiva, kun Suomessa tehtäisi noin, niin sit joku vitun varis tulee jossain kauppatorin silleen, että siellä on joku mutsin nenä mukana ja tuo sen sinne. Mä jäin myös miettimään sitä, kun sä puhuit siitä vaatetuksesta. Mitä siitä seuraisi, jos me puettaisiin johonkin vitu Gore-Tex-tuulipuku niin, meidän niin, kuolleet? Niin. Mut niinhän ne sanoi, mutsihan oli sairaalassa töissä, niin ne sanoi ne hoitajat siellä, niin kuin, että sieltä on, niin kuin, tai että se on niin kuin yleinen ongelma, on sitten puhuttukin, että se on yleinen ongelma, että kropat on niitä aina muovia ja muita jätteitä, että että ne ei enää maannut samaa tahtia, niin kuin. Jää, että jotain lääkkeet alkaa tulla sitten niin kuin vesistöihin, kun ne alkaa märäntyä siellä. Että semmoisen, että nämä vähän muumioita alkaa olla niin kuin automaattisesti. Onko se tuo maatumattomuus totta? Kyllä mä siitä jotain ihan vähän tutkinkin silleen, että kyllä siinä on kuulemma ollut perä. En mä tiedä, kuka sitä vittu tutkii, meneekö joku kaivele sieltä tai jotain, mutta joo, totta kai. Kyllä, jos sun vittu kropassa onhan nyt jotain raskasmetallejakin enemmän kuin normaalisti, niin tai alkuperäisesti, mitä ihminen suunniteltiin, että se on, eli elohopeet olisi vittu about nolla ihmisessä. Niin kyllähän se sinne vittu maahan menee sitten siitä ruumista. Ja muistan, kun joku lääkäri puhui, kun näistä lasten lelusta tuli lyijyy, niin kuin lapsi. Sitten siinä joku asiantuntija niin puhui niin kuin jotain, mikä on niin kuin suositusraja, niin kuin, että se ei ylity jonkun niin kuin tälleen näin. Sitten joku lääkäri vaan heitti silleen, että kyllä se niin kuin silleen, että jotain lyijyä pitäisi olla kropassa niin kuin nolla. ei se niin kuin kuulu. Nämä on ihan tyhmiä jotkut suositukset. Niin kuin. Se oli vaan hyvä heitto siellä. Niin, totta, kyllä vittu. Olikohan se just lyijy, jota oli silleen, että jossain jenkeissä oli silleen, että sitä oli tosi paljon jossain, että sitä kulkeutui elimistöön ja että sitten kun se poistettiin, niin se vähensi ihan tosi rajusti jotain tiettyjen sairauksien esiintymistä. Mä muistan, oliko se just lyijy, josta oli tämä. Lyijyhän, siis tiedätkö sen lyijyhistoria? Sitähän lopattiin ihan helvetisti ja sitä tiedettiin joku ihan tosi kauan, niin kuin, että se on haitallista. Mutta silti tuli virheellisiä niin kuin bad science ja lopatut tiedemiehet näytti, niin kuin, että tämä on täysin turvallista. Oli joku iso tämmöinen konferenssikin, missä joku tiedemies niin kuin laittoi, tai mihin tiedemies, niin laittoi niin kuin käden lyijyastiaan ja otti pois ja sanoi, että on täysin turvallista. Ja sitten kun se pääsi takahuoneeseen, niin se niin kuin heti pestiin ja sillä annettiin kaikkea, niin kuin, ettei se kuole siitä. Sitten se oli niin kuin ihan että ne ties, niin kuin öljybisneksessäkin, ne ties, niin kuin, että se tulee loppumaan. Että jossain vaiheessa niin kuin, että tämä kielletään tämä aine, mutta nyt on vaan niinku yritetään mahdollisimman kauan niinku pidentää sitä, että saadaan pumpattua kaikki fyrkat. Niin se, että yhtäkkiä, että lyijy laitit, sitä oli kaikessa, kosmetiikassa, sitä oli bensassa, että sitä niinku tonne niinku vaan ilmakehään laitettiin. Vielä siinä vaiheessa, kun tiedettiin, ja sitten tuli tutkimuksia, että se oli myrkyllistä. Niin että se olisi, että siinä kesti 10 vuotta, ja se saatiin laittomaksi. Kun siitä tuli ensimmäiset todisteet siitä, että se on vitu, ihan vitu hirveät myrkky.
Niin vaan siitä, niin kuin, että miten pitkä se on, että saadaan, että jos nyt tulee jotain niin kuin vastaavanlaisia, että tämä onkin myrkky, niin kuin nyt on esimerkiksi se Roundup, se toi kasvimyrkky. Esimerkiksi voisi olla, mistä on niin kuin alkaa tulla tieteellisiä tutkimuksia, tämä itse asiassa myrkkyllä, sitten kierretään tämä. Niin varmaan niin kuin 20 vuoden, 10 vuoden päästä, että vittu ne myrkyt, rikkaruohoja, hullut. Se oli vaan hyvä muistutus, niin kuin, että mitä kaikkea, niin kuin, ei ne myrkyt siihen ole loppunut. Mä haluaisin mennä vielä Joni Koivuniemeen. Okei, okay, hyvä. Mä luuppasin viime yönä sitä sun YouTube-kanavaa aika huolella. Okei. Okay. Ja mä luin niitä kommentteja, ja musta oli huvittavaa, että siellä oli tavallaan kuinka paljon sulla on aika nuortakin seuraajakuntaa, jos tuossa ei hiffaa esimerkiksi sun sketsivideoissa sitä, että se on sketsihahmo. Niin, se on kyllä vitu outo. Miltä se tuntuu? No, siinä on mokumentti onnistunut, jos jengi on silleen, niin kuin, hä? Se on oikeasti tollainen. Että vittu, hyvähän se on. Mä en oikein tiedä, miten tosissaan jotain niitä kommentoijia niin kuin voi ottaa. Että kyllä siellä välillä on niin, kuin, niin outoa kommenttia, että en tiedä, tuntuu välillä, että se on vain yksi ihminen, jolla on eri persoonia, joka käy heittämään niitä sinne. Mutta eihän siinä, kyllä mä, koko toi pro-homma niin kuin silleen, olihan se tosi silleen yllätyksellistä. Siihen pitää antaa niin kuin kunnia myös muille tekijöille, joka olisi kuvaaja Kalle Kujala ja sitten leikkaaja Elias Patrikainen ja minä. Niin, että se tuli niin suureen suosioon silleen se pro. Mä muistin, että mä tein sen ekan pro silleen. Mä tajusin, että tässä on niin kuin imu. Se oli se parkour pro. Niin kuin, että tämä oli hauska. Mä tein, että sitten olisi se, niin kuin, mä laitin mun proidin kuvaaja, että meni vaan tuonne painikeskukseen sekoille. Se oli se Free Fight Pro. Sitten se sitten niinku lähti silleen, niin kyllä se niinku sit yllätykselle oli, että se jotenkin niin imastiin, että siinä oli jotain tunnistettavuutta, mitä sitten nuoriso, varsinkin nuoret jätkät niinku sai. Mä muistin, kun ne vittu alkoi soittelee mulle. Se oli tosi outoa, että joku vittu soittaa mulle yöllä ja sanoi jostain mun YouTube-videosta ja ehdottaa mulle jotain ajatuksia. Mä olisin, mitä vittu tää on? Sitten kerran mä asuin silloin Sörnäisissä, niin mä tulin himaa, niin se mun ulko-ove oli teipattu kahdella eri teipillä. Sillä Red Pro ja Venyl, no kaksi eri väristä. Ehkä sun pitää avaa vähän nyt kuuntelijoille, että mihin tämä teippaaminen liittyy. Joo, teippaaminen. Mulla on sellainen sketsi, missä siis mä tavallaan parodioin graffattikulttuuria. Silleen mä niinku vaihdan vaan kannut teippeihin. Ja se on tämmöinen niinku alakulttuuri, niinku, että muutama teippaa kaupungilla ja jättää silleen merkkinsä. Ja tälleen näin. Tein niin kuin sen mokumenttimuodossa sen hahmon arkea, niin kuin, että minkälaista sen elämä on. No joo, kuitenkin. Teippasin vittu stadismestoin tälleen lyhyesti. Joku oli teipannut niin kuin mun ove, niin siinä mä jotenkin sille, että tähän on vitu outo. Mistä tää tietää, että mä asun tässä, on varmaan joku naapuri, joka on tsiikannut tämän. Mutta se oli tota tasoa, niin kuin, että jengi tulee niin kuin ovelle asti. Niin en mä nyt ollut siihen tottunut, ja varsinkaan kun YouTube oli silleen kuitenkin vähän. Ei ollut tässä määrin varsinkaan niin semmoista sometuskulttuuria. Niin. Kyllä mä sitten olin silleen vähän ihmeessä, niin kuin, että onko vittu vähän huolissaan. eikö jengillä ole aika? Sitten mä kuulin, että tuo Kirkkonummen koululla oli pidetty vanhempainilta, keskustellaan siitä, että Joni Koivuniemen niitä YouTube-videoita ei saisi katsoa kouluaikana. Että lapset on mennyt ihan sekaisin. Ja mä kuulen näitä ja mä oon silleen, että ei vittu, tässä alkaa ole pian jotain vastuutakin, että mitä ne ole tyrkyttää. Nää imee kuin sienet, saatana. Että ei mikään ihme, jos cheek mute stadionin täyteen vittu, kun tommonen yksi joku vittu pilavideo on vanhempaan illassa. Onko teippaamisesta... Mulla jotenkin tuli, kun mä luin niitä juttuja, niin mulla tuli sehän fiilis, että jotkut osalle alkanut duunaa tätä sen innostamana. Niin kuin. Mä en tiedä, mä oon kuullut kans jo, joo, ja on teipattu, mutta silleen, että joku lähtisi tosissaan, niin en tiedä. Vittu, se on kaupan kovin teippa. Kuulostaa aika vittu. Teippa on joka mielestä, vittu ihan hulluis paikoin. Siellä vittu yhdessä tornissakin on se teipit, vittu. En tiedä, niin. Kyllä sitten jonkunnäköinen sinne buumi tuli kyllä, joo. Hmm. Ja vieläkin kuulee jotain, ja... Joku teippifirmakin pyysi mua jonnekin pikkujoulukeikalle ja tälleen. Ja mä olin siellä, ei saatana, se stand-up on vähän... Et siinä on ollutkin vähän sitten ehkä mun omaa ongelmaa, mutta
tämmöistä, niin että jos ihmiset tulee katsomaan keikolle ja tuntee mut niistä pro-jutuista, niin tota, sitten se mun stand-up on kuitenkin niin eri tarina. Mm. Ja niin eri, niin se on vaan eri juttu. Mm. Ja mä oon tehnyt sitä niin paljon kauemmin, joten mä oon ihan eri vaiheessa sen kanssa. Niin sitten on vähän ihmeissään silleen, että missä vittu se karvanoppa jätkä on. Tää puhuu jostain saatana ajavaskasta täällä lavalla. Mm. Tai aikaisemmin paukutti jotain persujuttuja haukkuun Päivi Räsästä. Miten jengi muuten reagoi tuohon? Oletko saanut luettua, kun tuo ajavaska on varmaan sellainen aihe, mikä ei ole kauhean monille tuttu yleisössä. Niin mä olin ehkä yllättynyt, kun mä rupesin puhua siitä, että kukaan ei tiedä sitten mitä. Joo. Mä luulin, että se on ihan semmoinen mainstream. Joo. Mä liikun vaan väärissä piireissä. Mä oon kupla. Niin kuplan sisällä, joo. Niin mikä sun kysymys oli? Niin, kuin, että... niin että miten niin kuin jengi, tuntuuko se aukeava, reagoiko jengi niihin läppiin? No onhan nyt tietysti vähän sille universaaliseen, että jotain ripuli läppiin siinä. Ja... Niin. Ja... Joo, mä otin sitten siihen rutiiniin itse asiassa, mä pähkinänkuoressa selitin, että mikä se on. Mä tajusin, että kukaan ei tiedä aivan mitään siinä. Niin kyllä, joo, totta. Niin, kyllä, joo, kyllä sitä joutuu selittämään. Kyllä ihmisille joutuu selittämään. Ehkä se on just stand-upissa on niin tärkeää, että sä tajut täsmälleen, mitä se premissi, mitä sä yrität sanoa, mikä sun tunne on ja mistä sä puhut. Jos ei se ole selville, niin se juttu ei tule toimi. Niin se on aika outo tunne, kun katsoo jotain stand-upia ja jää sellainen fiilis, että hetken, että mä tajun tätä juttua. Joo, niin on. Sitten jää outo fiilis. Ja sitten sä et muista sitä seuraavaa, tajua sitä seuraavaa juttua, kun sä mietit koko ajan sitä edellistä. Joo. Mitä vittu se niin oli? Totta, se pitää olla aika rautalangasta väännettyä. Mm. Niin kuin. Voitko kertoa mulle pokan pitämisestä? Joku kuuluisa koomikko joskus sanoi, kun siitä kysyttiin, olisiko ollut jopa Monty Pythonin joku tyyppi niistä. En muista kuka, että miten se pystyy kohtauksessa pitää pokkaa, niin on se, että se katsoo sen vastanäyttelijän silmämunasta oman heijastuksensa ja se ei naura itselle. Sehän on tosi tärkeä siis komikas. Sä voit jossain vaiheessa nauraa omille jutuille, mutta se on, mä voin väittää, että se on monelle koomikolle myös tehokeino. En ne tietää, missä vaiheessa ne nauraa sille jutulle, niin se näyttää siltä, että on aika rento. Toi kertoo ton tos vaan. Tietenkin stand-upissa kerrotaan niitä omia juttuja niin helvetin kauan, niin kyllästyy. Ja eikä niille silleen, ne on niin jotenkin kuitenkin rakennettu sille. Tai se on niin pitkä prosessi kuitenkin kertoa joku stand-up-juttu, niin ei sille, ei mulla ole ikinä ollut, enkä tunne muitakaan koomikoita, olisi niin ongelmin olla nauramatta omille jutuille. Se näyttäisi ja tuntuisi vähän oudolta. Mutta sitten jos lähtee niinku semmoinen yllättää itsensä ja lähtee kontrollista, niin silloin alkaa itsensä naurattaa. Niinku. Kyllä niitäkin on tullut. Niitä juttuja. Ja sitten taas audiovisuaalisessa, missä on kohtauksia, niin siellä menee paljon enemmän sitten pokkaa. Niinku, se vaan menee. Mä oon aika hyvä siinä niinku pitää pokkaa. Sekin on varmaan ihan luonne kysymys. Niin kuin. Eihän siinä niin kuin. Ja kenen kanssa tekee ja tälleen näin. Mutta se pitää, komediakohtaus toimii, jos se näyttää siltä, että se kyllä voi lähteä ihan koska vaan. Niin kuin se pokka. No. Että se kasvattaa siihen tietyn intensiteetin, että sä pidätät sitä. Niin kuin. Joo, mitä sä sanoit? No, mä notarasin jossain niistä sun pro-pätkistä, jota mä katsoin eilen, niin on just... Semmoinen, että näkee silleen, että semmoinen pieni hymy. Joo. Hymy. Ja se voi jossain vaiheessa naurattaa vielä enemmän sen takia, että tajuu, että toi nauraa. Mutta jos sitä on yhtään liikaa, yhtäänkin liikaa, niin sitten se on niinku, se vie sen kokonaan. Joo. Et se on ihan semmoinen hieno mauste. Mutta tosissaan lavalla jotkut stand-up-komikot käyttää sitä ihan tehokeinona. Nämähän nauraa niinku silleen. No, siellä. Oletteko te pariskunta? Nyt muuta oli semmoinen, että mä tainnut, mikä toi läppä oli. Pariskunta on semmoinen, se on vähän niin kuin stand-up-koomikolla on semmoinen tota... Vittu, tuo tyhmä on pyörä sua selittää kun läpä, jolle sä nauroit itse, mä en nauranut. Eikö se olisi mun tekonauru? Mm. Matkin sitä tekoa. Mutta pariskunta, ootteko te pariskunta, niin on semmoinen hyvin yleinen, varsinkin illan MC:n, eli se illan isännän, joka niinku yrittää saada sitä iltaa lämpimäksi. Ja se on aina silleen, että yleisöstä otetaan jotku ja kysytään, että ootteko te pariskunta. Ja sitten siihen saa hirveän helposti tosi opittuja, monta kymmentä vuotta vanhoja läppiä. Esimerkiksi ihmisillä aina kestää vastaa.
Niin, jos joku yhtäkkiä kysyy mikrofonin kautta, ootteko te pariskunta? Niin sit siihen voi vastata. Kato, mies ees muista, kenen kanssa on tullut. Kato, nainen katso toiseen suuntaan. Tai vastaa heti. Ja se on oho, no sehän tuli, kun sä oot näköjään näin dominoiva suhde, niin kun, että sä heti vastaat. Siis kaikkea tämmöistä. Ja ihmisiä siis naurattaa parisuhde, tommonen niin kun, harmonia. Niin se on vaan sit koomikoilla, niin kun, ei kaikkea, mutta mä aina vittuille, niin kun, että jos ei keikka lähde, niin sit voi aina kysyä, että ootteko te pariskunta ja lähtee Steampro siitä. Kello on vaikuttavin pokka, jonka sä oot todistanut. Vaikuttavin pokka? Mm. En ole ikinä ajatellut. Mm. Kuka ei repeen? Kuka ei? Vittu, en ole kyllä ikinä miettinyt. Häh? Tai tuleeko mieleen ylipäänsä tyyppejä, jotka olisi niinku ihan saatana hauskoja, mutta silti täysin pokkavia? Kyllä yleensä noin niin jotkut one-liner-tyypit, niin semmoiset. One-liner on semmoiset, jotka kertoo niin lyhyitä vitsejä, niin myös sanaleikkejä, semmoiset setup punch. Niin ne tyypit, josta syystä ne on yleensä semmoisia matemaattisia tyyppejä, semmoisia, niin niillä yleensä on enemmän semmoista niin kylmäkiskosta, niin vaan tuijottamista. Niin Onko se jotenkin se, kun siinä on vähemmän tilaa improvisaatiolle, niin sitten ei pääse yllättää itseään? Ehkä Jari Teurajärvi tuli nyt mieleen, joka on semmoinen vallanlainen tyyppi. Niin se ei kyllä se niin kuin naura, mutta se on kyllä semmoinen, jolla on varmasti kova pokka. Ei välttämättä pokka uskallus tehdä asioita, vaan pokka niin kuin pitää tunteet sisällä. En ole ikinä ajatellutkaan sitä. Toinen juttu, mikä on mun mielestä stand-upissa jännä muusikkona, niin rytmi. Se, että mä just oon tsiikannut sun esiintymisiä, niin että miten sä pidät taukoja läppien välissä, niin että siinä on jännä, se on niin maaginen, että just oikein mittainen tauko. Jossain kohtaa se, että vähän viivyttelee seuraavan jutun kertomista, niin jengi saattaa alkaa repeillä sille hiljaisuudellekin tai olemukselle. Tai niin. Rytmi on tietenkin komikas ihan vitun tärkeä. Se on oikeastaan vaan rytmiä. Silleen, tai se on yksi isompi elementti, mistä se rakennetaan. Sitä on vaikea. Sitä voi opetella. Se on hidas prosessi opetella, mutta se auttaa, jos sulla on sisäistä luontaista rytmitajua. Soitat jotain, oot soittanut, oot kiinnostunut, kuuntelet musiikkia, erilaisia musiikkia, kuuntelet rytmejä. Kuuntelet ihmisten kommunikoinnissa, niin on erilaisia rytmejä. Niin kun tutkit sitä rytmiä, opiskelet sitä. Sisäistät silleen, kuuntelet sitä. Mä en ole silleen hirveästi niinku miettinyt sitä mun rytmiä. Aina mitä mä oon miettinyt, mä voisin olla hitaampi. Niinku, että mä usein aika nopea. Että voisi olla semmoista dynamiikkaa, että voisi välillä ollakin enemmän hiljaa. Että se lavalla, se, jos on hiljaa, niin se tuntuu itselle aina niin paljon pidemmältä kuin sinne yleisölle. Että jos on, tekee stand-upia on hiljaa, niin se on, niinku, se on tosi hiljasta. Mitä se menee tässä podcast-formaatissa? Mitä sä koet hiljaa, jos sä teet itse podcastia, niin jos sulla tulee sellaisia jäätymisen hetkiä tai? Mä teen itse podcastia, mä sanelukoneella, niin jos mun tulee ihan semmoinen, niin kun mä teen niitä aina niin väsyneenä, niin mä pistän kyllä pausi. Jos mä vaan kerään itteni ja jatkan siitä. Ihan vaan sen takia, että mun ei tarvitse sitten leikata niin kun, pois sitä taukoa. Mutta onhan radiossa tauot on kyllä vitun pitkiä kanssa. Puheessa, audiossa. Että kyllä niin kuin, ja se on, jos joku käyttää aikaa siihen, että se kuuntelee, niin miksi sen pitäisi kuunnella silleen. Jos se kantaa se hiljaisuus, jos se on kesken jotain tarinaa tai siellä on aiheutu joku tunne, niin silloin se on myös tärkeää siinä ottaa siellä kuulijalle aikaa käydä läpi sitä. Se on myös tosi eri silleen puhu yksin, niin kuin olet varmaan huomannut, kuun vieran kanssa. Podcastissa ja kaikessa. Siinä tulee heti eri pelisäännöt jotenkin. Sä oot itse erilainen ja itteensä on vaikea kuunnella samaa aikaa kuin puhuu. Joo, kyllä siin, se on. Siinä pystyt, sitäkin, se on vaan harjoittelua sit. Ja myös sitä häpeää kynnyksen ylittämistä. Niin, mitä vittu, mä puhun jostain, mistä mä en tiedä mitään. Mä luin eilen tämän kirjan, nyt mä puhun tästä silleen, niin kuin, että mä muuten joo, mä tiedän semmoisen tutkimuksen, että
Tai silleen, mitä vittu, mekin ollaan tässä puhuttu jostain satana jumalasta. Get the fuck out of here. Mistä millään vittu resurssi on yhden kerran käynyt viidon, kun se juonut jotain vittu teetä? Siis ihan vittu naurettavaa. Mutta tässä nyt kuitenkin ollaan, ja tämä on tää mun ajatus ja mun maailma. Ja jos joku sen kuuntelee, niin kyllä mä yritän puhua sen mahdollisimman rehellisesti. Sen takia, että sitten olisi edes mun sitten joku hyötysuhde. Mä edes olin rehellinen. Sehän on hyvä puoli rasisteista. Ne on ainakin vittu rehellisiä. Ne ei peittele vihansa. Mä aloin miettiä tuossa aiemmin, mä en muista mistä sun sanomasta jutusta tuli. Mä voisin miettiä sitä, että kun simpanssit nauraa. Joo, tuossa naurasta munkin piti sanoa, että noi, kun puhuttiin siitä kulttuurimuovaa, ympäristömuovaa niin persoonaa, mutta niin sitten kun mä näin mun skidi niin nauroi ekan kerran, ja se tuli vaan, niin kuin, että se on sen perusominaisuus, niin kuin, että me ollaan kyllä niin kuin, tietyn käytöksen omaavia ihmisapinoita. Mm. Sano vaan. Niin mä mietin sitä, että kun simpanssit nauraa jollekin tietynlaiselle jutulle, jota ihmiset tekee, mulla tulee mieleen joku, että tiedätkö, sä piilotat simpanssit banaani jollain taikatempulla, niin sitten se nauraa. Mm. Sitten mä rupesin miettimään, että voisiko olla niin kuin sellainen ammattikunta, stand-up-koomikkoja, joiden kohderyhmä on nimenomaan vaikka simpanssit tai jotkut muut eläimet, jotka nauraa. Että siinä on varmaan ihan omanlaista huumoria. Ai niin kuin he, simpanssi? Ihminen tekee simpansseille stand-upia sille, että sen on tarkoitus saada. Vittu, en ole ajatellutkaan. Tässä toi olisi tulevaisuuden ura. Tuosta mä lähden hakoa apurahaa. Se olisi ihan vitun hyvä, kyllä. Ja tuliskaan siinä, niin kuin, että jos keikka menee huonosti, niin samoin fiiliksi. Mutta no siis ihan salatista, mutta mä voin myös kuvitella, että jengi haluaisi katsoa sitä. Että siinä olisi niin kuin stand-up, jossa on kuvattu yleisö ja esiintyjä molemmat. Sitten saa katsoa se yleisön reaktioita. Tämä on vittu hyvä aihe. Tuosta siis saisi tehtyä stand-upia, että, olisi, niin kuin, että kuuli, että tehdään. Vittu toi, mä kirjoitan tämän kuin ylös. Mitä olisi sellainen vielä, että niin kuin next level sille, että olisi mixed audience. Että olisi sekä simpansseja että ihmisiä. Ja sitten pitäisi hakea jotain semmoista sopivaa niin kuin optimaalia sieltä, niin että mikä naurattaa kumpaakin. Jengiä. Varmaan ihmiset nauraisi aika paljon sille, että simpassit nauraa. Ja ehkä niinpä, siinä tapauksessa. Mutta jos siinä löytyisi joku yhteinen, niin vittu. Jos teet täällä massia, niin puolet mulle. Tiedätkö, yksi juttu, joka on muuten pakko sanoa, koska tässä on tullut tosi paljon podcastin aikana semmoista, niin kuin vaan vilpitöntä spontaaniin nauruu. Tämä on ollut tosi hauskaa. Mm. Mutta se aiheuttaa semmoisen tietyn kuumotuksen, että sitten jos sä sanot jotain juttuja, jotka niin kuin tuntuu vähän hauskoilta, mutta ei silleen naurata kunnolla. Niin. Tulee semmoinen kiusaantunut fiilis, että mä en naura tarpeeksi. Ai jaa. Mä huomasin esimerkiksi, että mä aloin niinku piilottelemaan silleen, että joissain kohdissa, kun tuntui silleen, että tuli semmoisia hymähdyksiä, niin mä aloin piilottaa silleen, että mä otan niinku hörpyn vettä, jota ei näkyisi, että se ei mun mielestä ole kokkaus. Ai sen takia, että mä oon koomikko, että mulla ei tulisi paha mieli. Siinä on salen sellainen, ja sitten siinä on myös vaan semmoinen, että tässä, koska tässä niinku tilanteessa on ollut tosi paljon niinku oikeat nauramisen aihetta, niin sitten siinä menee jotenkin semmoiseen moodiin. Mutta sitten kun huomaat, että joku juttu, joka ikään kuin pitäisi naurattaa, niin ei naurotakaan, niin tulee vaan semmoinen kiusaantunut fiilis. Joo, mä ymmärrän tuon. Mä teen tota samaa kuin kanssa joitakin tuntemattomia ihmisten kanssa. Varsinkin jos himaan tulee joku huoltomies tekee jotain remppaa, niin mä nauran kyllä sen jutulle. Mm. Että sillä olisi mahdollisimman hyvä fiilis tehdä se remppaa, että sen ei tarvitse olla uudestaan. Joo, okei. Okay. Niin, mä en ole ikinä ajatellut sitä, mutta jotkut, joo, jos on käynyt jossain radioskin, niin joku on toimittaja sanonut, että tässä tulee varmaan kauhean hauska sitten. Että, tai niin kuin, että koomikkona sitten, että ihmiset olettaa, että on hauska. Eihän silleen, en mä koe, että mä oon siviilis mitenkään kauhean, se on vittu perus. En mä niin kuin himassa ole mitenkään hauska. Että kyllä se vaatii multa aina kuitenkin vähän silleen, kyllä mä tiedän, että mä osaan heittäytyä silleen semmoiselle moodille, että mä pystyn tuottamaan niin kuin olla hauskempi, mitä mä oon vessanpöntöllä. Mutta en mä ole niinku esimerkiksi tämän keskustelun aikaan niinku yhtään miettinyt sitä. Mun pitäisi olla jotenkin hauskempi. Melkein jopa vähän päinvastoin. Silleen, kun ollaan puhuttu kuitenkin isoja aiheita. Mm. Niin. Joo. Joo. Aika hauska huomio. Joo. Tekisi mieli kyllä hiilosta niinku työntää sua johonkin semmoiseen vähän kiusalliseen tilanteeseen, että vaatii sua olemaan hauska ihan vaan sen takia, että näkisit, mitä siitä seuraa, että tuleeko siitä vai ihan vitun kiusallista vai niin, voisit esimerkiksi tehdä musta pilaa? Vittu, niin. Aika paha. Kyllä mä niinku pystyisin, mutta mä oon niinku
niinku voidaan me tässä ihan tälleen niinku kokeillakin, mutta mä oon niinku enemmän kirjoittajatyyppi, että et jos sä annat mulle niinku vihon ja kynän ja viikon aikana mä tuun takas, niin sit mä voin roustaa sua. Mut niinku en mä oon aina ollut niinku kaveripiireissä silleen, joo, mä oon niinku ollut luokan klooni, mä oon niinku pelleily, mut mä tarvitsen yhteisön siihen pelleilyyn, niinku, että mä en oo, jos mä oon kahdestaan ihmisen kanssa, niin mä en oo kauhean, mä en niinku näe tarvetta. Joo. Ja mä tarvitsen sen yleisen. Niinku. Et kolmas, mä oon hauskimmillaan silloin, kun mulla on hyvät ystävät siinä, niitä on 4 tai 3. Mä oon 4. Tai silleen, että mä oon 3, niin se auttaa jo. Niin ne keskustelee jotain ja mä vedän sinne väliin, niinku, pantseen niin sanotusti. Mut sit jos on enemmän 5, jostain syystä ei tasaluku. Se rikkoontuu jotenkin, niin silloin mä oon se väliheittäjä, joka heittää sinne väliin sit niinku jotain niitä semmosia. Mä opin varmaan siitä, että mä olin koulussa. Niinku, silloin oli se luokka ja mä heitin sinne väliin niitä juttuja. Mä en niin ollut ikinä se tyyppi, joka mielellään pitää kouluesitelmää sen takia, että on niinku hauska. Niinku, että mä haluan pitää tämän koulun. Vaan ne oli tosi ahistavia pitää joku niinku esitelmä koulussa. Silleen, että tavallaan niinku puhu tieteellisesti jostain niin kuin, aiheesta. Mä en ollut yhtään se tyyppi. Mä oon aina se, joka häirikkö. Mä en ikinä halunnut, niin kuin, enkä halua niin sitä huomiota silleen, että se tulee mulle jotenkin silleen suoraan, vaan jonkun semmoisen kulman kautta. Varmaan sen takia se lavalle meno itsessään on vähän vaikea. Niin mulla on stand-upissa aina alut aika haastava. Mä tykkään lopuissa, koska mä rentoudun niissä ja sitten mä pystyn vetämään sen haluamani tavalla, mutta ne alut. Niin ne on aina siellä, miten pää mun nyt pitäisi olla tässä. Ne ei tunne mua, mä en tunne niitä. Mutta toi oli vitu hyvä kysymys kyllä. Niinku. Tai jos mä lähtisin, niinku, sit se olisi niinku pilaa, jos mä lähtisin niinku susta heittää jotain läppää. Mun pitäisi saada enemmän tietää. Niinku. Mä voin tietenkin ulkonäöstä jotain. Niinku. On paljon. Joku tommonen niinku. Tuleeko mun nyt mitään mieleen? Mä en tiedä, ehkä tosta hatusta jotain, niin kuin, että mitä sä niin kuin haet. Tai en mä välttämättä, mä en kyllä nyppi. Sä saat mut hämmentymään. Tää onnistuu tää niin kuin, empiirinen koe. Mä vaan jotenkin jaksa. Mä mieluummin tekisin sen niin, että mä tietäisin vähän enemmän susta. Ja sit niin kuin, rupeisin vittuilemaan sun valinnoista. Niin kuin, mitä si... Niin kuin, oletko varmaan, että sä haluat lapsen? Niinku, se oikeasti, mä näin sun muija. Niinku, häh? En tiedä. Jotain tuommoista. Vitu hyvä kysymys kyllä. Ja on kyllä hyvä tekemään tätä podcastia. Tämä tuntuu aika hyvältä silleen, että tavallaan, että okei, tästä ei nyt syntynyt mitään kauhean hyvää sketsiä, mutta me mentiin jonnekin aika inhottavalle alueelle. Mentiin inhottavalle alueelle. Ja se on koomikon, että koomikot ei ole ikin niin hiljaisia kuin silloin, kun niitä pyydetään kertoa vitsi. Joo. Joo, mä halusin, niin kuin, just, koska mä tiesin, että se ei ole tavallaan kosher. Jotkut tyypit on semmosia, niin kuin Tomi Valamies kertoo vitsejä, vaikka ei siltä edes pyytäisi. Mut, niin kuin, ja jäi niin kuin vitsejä, yksi koomikko Tomi Valamies. Mutta niin suuri osa on kyllä semmoista, että ne kiusaantuu siitä. Niin kuin, ne ei koe, että ne on vitsin kertojia, vaan niin kuin, väärin ymmärrettyjä tarinankertojia. Ja en mäkään koe, että mä kertoisin viikon vitsejä. Mä tiedän, että perusvitsi rakennetaan niin, että siinä tapahtuu jotain semmoista, mitä ihminen tai kuulija, joku tilanne, peruskaava menee, että tulee joku tilanne, mikä luonnollisesti ihmiset yhdistää, että sen pitäisi mennä näin, ja sitten siihen tuleekin outo vinkkeli, että se ei mennytkään niin, miten niin kuin, että aivot yllättyy. Niin kuin Chaplin sanoi, että kaikista huonoin versio on semmoinen, niin kuin, että mies kävelee kadulla, se näkee banaanin kuoren ja liukastuu siihen. Toiseksi huono on silleen, että se mies kävelee kadulla, liukastuu ja sitten kuvataan banaaninkuorta. Ja kolmannes paras on se, että mies kävelee kadulla, se näkee banaaninkuoren, väistää sitä, mutta putoaa kaivoon sen takia. Niin se on se, niin kuin, mistä tulee perus tämmöinen, kun sanotaan setup punch. Niin joku tommoinen tilanne. Että sinänsä stand-up on aika helppoa, jos haluaa valehdella paljon. Niin kuin, että sä vaan keksit tilanteita, missä saat kuntosali. Joku karaoke baari, joku semmoinen, ja sitten sinne ei käykään niin. Niin kun mä oon sokkotreffeillä,
Sitten mun puhelin soi, kun mä oon siinä. Sitten nainen soittaa, kenet mun pitää tapaa. Ja se kysyy, että ootko toi poikalla on tommonen viininpunainen pipo? Mä sanoin, joo. No kun mä en pääsekään tulee. Niin sit, niin kuin, ei käynytkään niin, mitä ajattelee. Ajattelee koko ajan, no okei, okay, no sit sä oot se, mä tuun tähän. Sit se vaan lähtikin menee. Tuo oli hyvä, että se on huono esimerkki, koska mä olin justi niin kuin, mä jotenkin mehustelin sillä ajatuksella, että voiko mä kuulla sulta joku tosi huonon vitsin. Tällaisen, niin kuin, että sä niin kuin tietoisesti kertoisit joku niin kuin huonoimman mahdollisen jutun, mutta tämä oli niin kuin riittävästi sinne suuntaan. Joo. Joo. Nyt alkaa olla sellainen piste, että aletaan vetelemään lankoja yhteen. Joo, selvä. Ehkä jos tuut joskus uudestaan mun vieraaksi, niin sitten mä tilaustyönä hiilostan, että mä grillaan sua etukäteen vitusti sille, että sen täytyy olla ihan saatanan. Ei itse asiassa sen ei tarvitse kyllä olla yhtään mitään, koska mä uskon, että vaikka se olisi osoittautus, että se ei olisikaan vaikka yhtään hauska, niin mä osattaisiin nauttia siitä. Kyllä niin kyllä, se olisi tärkeä. Kyllä. Mä voin tehdä jo semmoinen, joo, mä tuun vaan semmoinen välivieras, niin kuin. Tuun vaan roostaa sut. Ehkä tossa, jos mä niinku olisin niinku alkanut susta heittää tämän läppää, niin mä en tavallaan jaksanut ottaa vastaan sitä tunnetta, että jos ei se naaratakaan. Mä en jotenkin nyt jaksa. Se on ihan vitu innoittava tunne. Niin on. No. Totta. Ja siihen ei välttämättä oikein ikin totu. Joo. Vittu, pitäisi järjestää jotain sessioita niin kuin samalla tavalla, kun tiedät, että sä järjestetään jotain aijahuaskasessioita, jossa sä niin kuin oksennat jotain sun surua ja tuskaa ja tuollaista, niin sellaista, niin kuin, jossa ollaan vaan tuntikausia sellaisessa tilassa, että sä oot kiusaantunut siitä, että sun läppä ei purekaa kenenkään. Tämä on vitun kova. Tota pitäisi reenaa enemmän. Joo. Kyllä mä sitä lavalla reenaan, mutta silleen siviilissä, että vaan kadun niin huonoa läppää, että hävettää. Joo. Se on niin kuin fine line, koska sitten jos se on tavallaan tarpeeksi tyhmää, niin ihmiset nauraa sille. Niin. Että niinku, et miten ylläpitää sitä tilaa, niin. Niinku, jossa se ei oikeasti ole kenenkään mielestä hauskaa. Niin, aivan. Aika kova. Mä huomaan, että mä jään miettimään tota loppupäiväksi. Mulla on muutama semmoinen vakiokysymys, jota mä kyselen mun vierailta. Joo. Niistä yksi on jo käsitelty. Kysymys on se, että mitkä on sua eniten muovanneita asioita. Siitä tulikin aika hyvin tossa jo niin just, joo, palloteltua. Minkälaiset jutut pelottaa sua? No se kuolemanpelkohan on ollut se niin kuin lähtökohta kaikkeen. Niin kuin, että mä oon joutunut sitä sen eteen. Se on varmaan se, miksi mä oon ylipäätänsä lähtenyt niin kuin erinäisiä totuuksia etsiin. Ja ollut nälkäinen niin kuin, silleen, niin kuin, että mä haluan, että joku vastaa siihen. Kunnes mä tajuan, että ei siihen kukaan mitään vastaa. Ehkä osittain, mutta kokonaisuuden se. Mä saan sen kyllä sitten selville. Se on niin kuin ollut vittumainen silleen, että ei yhtään tiedä koska, miten. Mulla se on vaan niin vitun absurdi. Mä en tajua, miten sitten ei niin kuin joka päivä joku niin kuin TV-toimittaja sano silleen, että maailma tajus, että kaikki kuolee. Tai joku, tiedätkö, miten jengi pysyy silleen, niin kuin, miten niiden mentaali pysyy koossa sillä ajatuksen jälkeen, että ne menettää kaiken, ne tulee delaan, niin kuin, vittu, miksi sä oot duunis? Miksi sä rakennat yhtään mitään? Miksi meillä on näin hieno infrastruktuuri? Miksi vittu metroja tuli noin ajois? Kun vittu kaikki lähtee. Vittu ihan käsittämätön sitten. Mun mielestä lähtökohtaisesti ollut aina niin kuin pelkkää luojan vittuilua, että meille annetaan nämä niin kuin aistit, kokeita kaikki kauneus ja sitten vaan niin kuin se otetaan takaisin. Me ollaan täällä lainas. Mä oon antanut lainaa ja me maksetaan se atomi kerrallaan takaisin, kun me kuolemme. Se on mun mielestä vaan vitun päräyttävää semmoinen niinku ampa fucking Liverpool. Mä oikeasti vittu delaan. Se on niinku yksi. Sen yli mä oon nyt vähän päässyt, mä oon vaan vittu luovuttanut ja se, että no siihen tullut näitä vaihtoehtoteorioita siinä ajavaska myötä ja sitten se skidi on tullut, niin se kuoleman pelko on vähän siirtynyt siihen. Mä pelkään nyt, että se kuolee. Se on vittu yksi tärkeimpi tehtäviä tehdä lapsia. Se kuoleman pelko lähtee vittu. Mä en tiedä, ei ole varmaan mitään yhtä isoa semmoista, mitä mä pelkäisin. Mulla ei ole mitään semmoista, mä pelkäisin jotain hyönteisiä tai mitään pimeätä tai. Mä pelän nuorempana pelkäsin sitä, mä flippaan. Sitä mä pelkäsin tosi paljon. Sen takia se noita psykedeelienkin käyttö on ollut niin iso kynnys. Mm. Mulla oli hirveän paljon sitä, niin kuin mä niin kuin vittu sekoon. Nyt. Ja mun tuli jotain merkkejäkin silleen. Mä muistan pienen. Tai mä olin yläasteella, mun tippui vesilasi lattialle. Se meni hajalle, ja sitten mä kävin hakemaan paperia, niin se vittu vesilasi oli hävinnyt. Ja mä olin siellä, mä sekosin nyt.
Vesilasi ei ole kaatunut. Mä oon kuvitellut varmaan 3 vuotta. Ja mun lähti ihan niinku, tunne lähti viemään. Ja sit kävi ilmi, niinku, että ne vesisirut, ne vedet niin oli nuollut koira ja sinne kaikki sirpaleet oli mennyt niinku sen niinku pakastimen alle. Niinku vaan silleen. Mä en ollut kattonut, mihin ne sirpaleet menivät. Niitä ei ollut siinä lattialla. Ne oli vaan mennyt sinne piiloon. Niinku. Se oli hajonnut se lasi silleen, pliu, ja ne oli mennyt sinne alle pakastimeen. Siellä on semmoinen rako. Sitten mä huomasin, että täällähän ne vittu kaikki lasisirut on. No, se oli niinku se. Mä muistan sen, että mä vittu se, että tää oli tässä. Mä menin, mulla tuli paniikkikohta, mä olin ihan niin kuin, että mä soitan nyt johonkin 112, vittu, täällä on 15-vuotias se on. Kiva, että pystyt selittämään sen noin, koska muuten sun olisi täytynyt myöntää se, että se olikin poltergeist-ilmiö. Niin. Olet riivattu. Niin, niin. Ja sit siitä nuorempana mä kyllä pelkäsin yliluon, siis ihan niin kuin jotain. Kyllä mä muistan jotain. Se mun mutsi teki hirveän pedagogisen virheen, niin se oli jotenkin suuttunut mulle. Siis mutsi oli, se ei ollut mitenkään hullu. Se vaan, sillä oli välillä jotain vitun outoa juttu. Yksi oli se, mulle näytettiin, meillä tuli niinku tosi aikaisin niinku kaapelikanavat, niin mä katsoin kaikki kauhuleffoja tälleen näin, ja UFO-juttuja, mä pelkäsin niitä helvetisti. Ja sitten mutsi jossain vaiheessa, kun se suuttui mulle, kun mä en saanut akvaarioon, niin se sanoi, että hän on oikeasti humanoidi, että ei se ole oikeasti mun äiti, että se vaan testailee täällä, niin kuin, minkälaista on elää ihmisenä. Ja mä olin ihan silleen, voi vittu. Mä olin just kattonut jotain UFO-leffoa ja mä olin ihan vittu hajalle, että onks mutsi oikeasti humanoidi? Mä muistan, että se oli jotenkin vitun hirveet. Sitten tietenkin ei sitä, en mä ikin kysynyt, ootko se humanoidi, että jossain vaiheessa mä sitten tajusin, että sä et ole. Siinä ne pelot oli. Että varmaan tällä hetkellä iso pelko on se, ei pelko, mutta se kuoleman pelko, joka on muuttunut siihen, että oma lapsi kuolisi. Minkälaista tuttiin inspiroi sua? Uusi ajattelu, joka tulee viihteen muodossa ja hauskuus. Niin kuin semmoinen, että saadaan arkitasosta puristettua enemmän hauskaa. Niin kuin nähdään se, niin kuin elämässä tapahtuu harvemmin mitään elämää suurempaa. Toisin kuin mitä me ollaan leffasta opittu, niin kuin, että tulisi jotain ei. Elämä on loppupeleissä aika vitun tylsä, ainakin näillä leveyskentillä. Tässä kulttuurissa mitä ihmeellistä ei tapahdu. Synnyt, käyt, kerhot, koulut, systeemit ja kuolet. Mitä kauhean maagista ei tapahtunut, eikä pelottavaa. Niin, että se olisi siitä arkitasossa, missä se elämä itsessään tapahtuu, niin puristettuu semmoista niin kuin sen ilon ja halun olla ja elää ja tuntea itseänsä ympäristönä. Se on niin kuin, semmoinen komikka on tärkeä. Seinfeld oli onnistunut siinä, Larry Davidin muutkin kuviot, jotkut stand-upit ja rehellisyys. Ja silleen, että osaa nauraa itselleen. South Park on yksi kova. Liian vähän kattonut sitä, mutta se onnistuu siinä. Sama fiilis kyllä. Mä oon digannut, vaikka oon kattonut liian vähän viime vuosina. Mark Maron onnistuu omissa stand-upissaan siinä, vaikka ei ne muuten ole kauhean hauskoja. Tämmöstä. Joo. Jos asiat menee hyvin, niin missä Joni Koivunen ja minkälaisessa suunnassa saat 5 vuoden päästä? Kyllä mun Niko, mä tykkään stand-upista silleen, tää on pieni maa ja silleen, että mun on kyllä tavoite päästä siihen audiovisuaaliseen enemmän käsiksi. Niin kuin, mulla on semmoinen intuitio, että mulla olisi siinä jotain annettavaa ja miksi ei. Eli mä haluaisin jotenkin olla, jos mä haluaisin olla jotain, mä haluaisin olla niin kuin stand-up-koomikko, se on se mun pääräde, se mä oon koomikko. Mutta mä haluaisin olla kansainvälinen elokuvatekijä, joka tekee Euroopassa yhteistyöprojekteja. Se olisi semmoinen. Haluaisitko toivottaa jotain ihmislajille? Varmaan, mitä siinä soolon lopuskin oli, mitä sanoin, niin että ihminen niin kuin, tullut kauhean evoluution läpi, ja se on niin kuin, tosissaan itsestäänselvyys, että syntyy uusi ihminen, niin tulee koko aika, mutta se, että sä oot just sä. Ja se voi oikeasti olla, kuka tietää sen olemisen niin kuin pyhin ja korkein muoto ja ylipäätänsä olla ihminen. Niin arvosta sitä, mitä sulla on. Ja ota kunnia siitä ja ota niin kuin, sanotaan niin kuin, että ihmiset, että kauhean asia on olla niin kuin terve, koska silloin sä joudut ottaa vastuu itsestäsi ja ympäristöstä. Niin siihen pitäisi panostua. Tai se on se, mikä mun mielestä niin kuin,
vittu, näin. Niin kuin, että arvosta elämää. Kauttaaltaan. Jouni Koivuniemi, kiitos. Hyvä, kiitos. Suoraan vessa. Ihmisiä, siis eläimiä. Ihmisiä, siis eläimiä.